tämä lähettää internetin kaiken puheen ja äänen, mitä täällä tulee, että Se varmaan kuuluu jo. Tämmöisen
Kato perseppo tota, mikä Kirstillä on. Voitko ystävällisesti tulla katsomaan tästä? Kuuli on, piti katsoa. Kuuluuko? Hyvä. Joo, kellohan on 18. Ja sovittiin, että kello 18 niin aloitetaan tämä keskustelu. Ja hyvät ystävät, tervetuloa tänne sananvapauden ajankohtaiseen media-iltaan. Moniäänisessä mediassahan liikkuu tietysti moniäänisiä tietoja. Aamulla me voimme herätä semmoisiin iloisiin uutisiin. Ja iltamme voi päättyä sitten uhkakuviin, niin kuin tässä viime päivinäkin olemme jo huomanneet. Kotimaisten kanavien lisäksi niin somessa riehuu Googlen ja Facebookin kaltaiset ulkolaiset jättihirviöt, joihin vallan vahtikoirien hampaatkaan ei tavoita. Ja kaiken ja takana jokaista älylaitteen luurausta, siellä takana luuraa algoritmin mielenmuokkaushirviö. Sota on kuitenkin olemassa. Se on konkreettinen, se ei ole videosota. Se on ihan oikea sota, ja sitä käydään Lähi-idässä ja Itä-Ukrainassa ja Afganistanissa ja niin poispäin. Se ei ole videopeliä. Mutta kysymys kuuluu, että miksi soditaan ja miten siitä kerrotaan? Tässä me tavalliset kansalaiset olemme kyllä median armoilla. Joka päivä me kuuntelemme jotakin ja saamme jotain tietoa, mutta emme ole varma, onko se oikeaa tietoa vai ei. Kysymys onkin, että onko oikeaa tietoa olemassa? Kysymys on myös samalla Suomen turvallisuuspolitiikasta. Mitä se on, se Suomen turvallisuuspolitiikka, ja mitä siitä meille kerrotaan tai jätetään kertomatta? No sekin alkaa sitten jo mennä avoimessa yhteiskunnassa sanat demokratian puolelle, mitä se on. Mutta varmaa on yksi asia. Tämä tilaisuus striimataan verkkoon ja se on nähtävissä YouTube-kanavalla sitten heti jälkeen. Ja itse asiassahan se menee parhaillaan suorilla lähetyksellä. Toisena tämä oli yksi aihe, tämä ensinnäkin tämä uhkakuvat ja Suomen turvallisuuspolitiikka, josta käymme ehkä noin puolet tästä ajastamme keskustelua. Ja sitten toinen puoli. Toisena isona aiheena on julkisen palvelun Yle ja sen tulevaisuus. Ylehän kiinnostaa meitä kaikkia aina. Ja Ylessähän on tapahtunutkin paljon muutoksia. Kahden johtajan vaihdoskin on tapahtunut, niin kuin hyvin tiedämme. Yle on murroksessa, niin kuin kaikki muutkin mediat ovat tällä hetkellä turbulenssissa. Kaikkia kanavia ostetaan, myydään ja niin poispäin. Ja tässä vaiheessa niin on myöskin Ylellä varmaan kaikkia suunnitelmia, miten tässä median murroksessa sitten mennään eteenpäin. Olen pyytänyt sitten Yle vastaavalta päätoimittajalta Jouko Jokiselta, tervetuloa, joka on tuolla päässä, että sitten puolen välin jälkeen hän pitää pienen esitelmän tai ajatukset, millä tavalla hän on ajatellut
julkisen palvelun Yleisradiota kehittää. Ja sen jälkeen sitten käymme hänen keskustelunsa alustuksen pohjalta käymme sitten niin vilkasta keskustelua ja yleisökin siihen sitten saa osallistua. Hyvä juttu. Lupaan myöskin, että sopivassa kohdassa yleisölle annetaan myöskin mahdollisuus kysymyksiin ja päästään, niin kuin pääsee niin kuin panelistia tenttaamaan, joko jotain yksittäistä panelistia tai kaikkia panelistia yhdessä. Niin, tervetuloa panelistit, tervetuloa yleisö. Peli voi alkaa. Hyvät ystävät, kun me puhumme mediasta, niin historia istuu aina pöydän kulmalla. Kaikkien panelistienkin takana istuu historia pöydän kulmalla. Ja ketäs nämä panelistit ovat? Paneelissa istuu tutkijatohtori Noora Kotilainen tässä vieressä. Kansan Radioliiton puheenjohtaja oli siellä välissä. Juu, oli Esa Ylikoski. Ja sitten Ylen vastaava päätoimittaja Jouko Jokinen, kansanedustaja Erkki Tuomioja ja professori eversti EVP Pekka Visuri. Tervetuloa panelistit kaikki ja tervetuloa yleisö. Kun puhumme tänä päivänä tästä päivästä ja huomisesta, niin joku sanoin, että historia on aina vähän takanamme. Se kuiskailee meille asioita. Puhtaalta pöydältä, kun ei voi aloittaa oikeastaan mitään. Mutta ihan ensimmäisenä tässä, kun on nyt ajankohtaiset asiat, niin ja on tässä noussut mediassa esille näitä ajankohtaisia juttuja, niin haluaisin ihan ensimmäiseksi, vaikka alkuun ei ollutkaan tarkoitus lähteä tämmöistä keskustelua, mutta haluaisin kuitenkin kysyä tässä ihan alkuun pienen kysymyksen. Kohdistan sen heti ensin Pekka Visurille, että kun nyt siellä Airiston helmessä on tapahtunut, mitä on tapahtunut, mitä mieltä sinä ajattelet tästä tilanteesta? Kiitos kysymästä. Itse asiasta en tiedä sen enempää, mitä media kertoo, mutta sen sijaan tunnen kyllä aikaisempia tapauksia vastaavia, missä on synnytetty mahdoton hysteria jostakin tapauksesta, joka sitten tarkemmin tutkittaessa osoittautuu, ettei siinä mitään niin erikoista ole ollut. Siis näitä on paljon, enkä lähde esimerkkejä niistä luettelemaan. Viittaan nyt lähinnä nuoremman kollegan sotilasprofessori eversti Jyri Raitasalon tämänpäiväiseen kirjoitukseen Helsingin Sanomissa, jossa todetaan, että olisi syytä painaa jarrua näissä hysteriakeskusteluissa. Olen täsmälleen samaa mieltä. Tämä on vain tämmöinen lyhyt kommentti. No niin. No otanpa sitten vielä toisen kommentin, niin kansanedustaja pitkän linjan politiikolta, niin Erkki Tuomialta. Olet sekä ulkoasiainvaliokunnan että puolustusvaliokunnan jäsen ja ilmeisesti on ollut tänään koolla, mutta mitä mieltä itse olet tästä tilanteesta siellä meren boukamissa? Ensinnäkin näkisin, toivottavasti tämä kuuluu, niin roolini täällä, että olen täällä historioitsijana. Kun itsekin aloitit historiasta, historiaa käytetään erilaisten uhkakuvien luomiseen, konfliktien lietsomiseen ja ylläpitämiseen ja vaikeuttamaan niiden ratkaisemista, niin sitä varten on perustettu 3 vuotta sitten Suomessa järjestö Historioitsijat ilman rajoja Suomessa, joka myöskin pyrkii ylläpitämään kansainvälistä verkostoa ja saattamaan historioitsijoita yhteen tällaista historiadialogien merkeissä, joista ennen kaikkea poistettaisiin historian väärinkäyttö tällaisten konfliktien
vaikeutamisessa, mutta myöskin sitten se, että historioitsijat voisivat antaa oman panoksensa rauhan välitykseen, konfliktien ratkaisuun, asiantuntijoita ja vastaavissa tehtävissä. Aivan samalla lailla, kun on lääkärit ilman rajoja, niin historioitsijat ilman rajoja ilman muuta tarvitaan. No tämä jää tämmöisenä vaan yleisjohdatuksena, mitä sitä tulee tähän nimenomaiseen tapaukseen. Ei minullakaan ole siitä vielä mitään muuta tietoa kuin mitä on lehdistä voinut lukea ja mitä media on uutisoinut, mutta olen kyllä yleisesti ottaen yhdyn tähän Pekka Visurin näkemykseen siitä, että tässä nyt kannattaisi ottaa kuitenkin järki käteen. En tiedä muuta, mutta jos uskoisin iltapäivälehtienkin lööpöjä, niin ilmeisesti siellä on ihan selvä sotilastukikohta valitettu. Mutta en ole vielä kuitenkaan saanut mitään vahvistusta tällaiselle käsitykselle, vaan tämä mielikuva on kuitenkin levinnyt suomalaisten keskuudessa aika nopeasti. Juuri tätä tarkoitin, kun puhuin moniäänisestä mediasta. Itsekin olen seurannut sitä tilannetta niistä erilaisista medioista, niin en oikein tiedä, että mitä siellä tapahtuu. Hyvä. Mutta palataan vielä niin pikkusen taaksepäin, niin kun näitä sopimuksia Suomessa tehdään nykyisinkin, mutta on niitä ennenkin, ja kun palataan tuonne Mikkelin päämajaan hetkeksi vuodelle 4144, jolloin siinä Mannerheimin sotakabinetti. Siellä oli Hitlerin lähimies sitten niin 4144 Waldemar Ehrenroth. Ja hän piti sotapäiväkirjaa siellä kolmen vuoden ajan, se oli jo 1000 sivua. Ja Pekka Visuri on niistä ansioitunusti niin suomentanut näistä 1000 sivua ja näistä sotapäiväkirjoista. Ja viimeinen ilmestyi juuri tuossa heinäkuussa, kirja, joka on näin paksu. Tämä kirja on vuodelta 1942-1943, niin. Ja se sijoittuu kyllä aika tavalla juuri Suomen kohtalon aikoihin juuri silloin. Voisitko Pekka Visuri niin pikkusen avata ihan muutaman olla todella 4243 tilannetta siellä Mikkelin päämajassa? No, aivan lyhyesti todettuna, niin silloin edettiin jatkosodan aikaa ja siitä asemasodan kautta, jolloin rintamilla ei tapahtunut kovin paljon. Sen sijaan poliittisesti tapahtui yhä enemmän ja Saksa oli vielä voimissaan 42, mutta sen vuoden päättyessä Stalingradin tappion jälkeen Saksa joutui yhä enemmän vaikeuksiin ja Suomen päämajassa tietenkin nähtiin ja ruvettiin miettimään, että miten tästä tilanteesta Saksan hyökkäyksen liittolaismaasta päästään jotenkuten siedettävillä ehdoilla rauhaan mahdollisimman pian, mutta se ei suinkaan ollut helppoa. Tämä on se kantava linja, joka tuossa käsittelee saksalais-suomalaisissa neuvotteluissa jatkuvasti, mitä kaikkea tähän liittyy. Mutta siellä tapahtui tällaisia kummallisia henkilöasioita jatkuvasti, että juonitteluja jotakin yritettiin erottaa, kuten esimerkiksi kenraali Talvolla karkottaa Berliinistä sen takia, että hän levitti siellä tappiomielialaa, ja kun jokainen, joka on perehtynyt kenraali Talvelan historiaan Suomessa, niin häntä nyt ei ainakaan ensimmäiseksi yhdistetä tappiomielialan levittäjiin, vaan hän oli Mannerheimin luottokenraali ja aina hyökkäyshenkinen. Mutta toinen varsinainen erikoisuushan silloin oli, että propaganda oli ehkä tärkein aselaji näinä vuosina, ja Saksa sitä käytti, kuten Suomikin. Hitler ilmoitti 18 tuntia ennen koneen laskeutumista, että olen tulossa onnittelemaan Mannerheimia 75-vuotispäivälle, tai siis hän antoi ilmoittaa. Se oli melkoinen suomalaisille, niin kuin tietenkin saksalaisillekin, että tämmöinen tapahtuu.
miten siihen suhtautua, mitä kaikkea siihen liittyy, ja sitten vastavierailuun Hitlerin päämajaan ottaen huomioon, että Saksa suurvaltana otti tämmöisistä tilanteista, niin kuin nykyään, niin kaiken mahdollisen propagandahyödyn. Mainosti Suomea sankarikansana Saksan parhaana liittolaisena, niin miten siihen sitten vastataan? No tämä vaan toteamuksena, että mediapeliä pelattiin silloinkin lehdistössä, radiossa, elokuvissa ja propaganda oli läpitunkevaa kauttaaltaan. Joka ikinen asia oli propagandaa sota-aikana. Niin se 42-43 vaihe, jolloin tämä kirja on, niin eikö siinä ollut juuri Suomen sodan tärkeimmät hetket menossa? No koko ajan, siis 41-44 Suomi oli todella pahassa paikassa. Ne olivat todellisia vaaran vuosia, eikä suinkaan sodan jälkeinen aika niin kuin virheellisesti ajateltiin. Joo, kiitos. Tuota noin, niin Noora Kotilainen, sä olet tutkinut minä nyt oikein olen, korjaa heti. Minä korjaan kyllä. Joko heti korjaa? En vielä, katsotaan mitä tulee. Ihmisten ja ihmisryhmien välisiä konflikteja esimerkiksi, ja niihin liittyviä sota-asioita ja niin poispäin. Olenko edes vähänkään oikealla jäljellä? No voi, se varmaan noinkin ilmasta. Mä oon siis väitöskirjassani tutkin sitä, miten erilaisia esimerkiksi sodan ja kriisien kuvia käytetään mediassa ja millä tavalla niillä rakennetaan myös sotamielikuvia ja mielikuvia ylipäätään meitä ympäröivästä globaalista maailmasta. Tutkin siinä Afganistanin sodan kuvastoa, mitä ISAF-operaatio, NATO-operaatio silloin levitti tämmöisenä strategisena kommunikaationa ja sen sodan brändäämisenä ja monia muita keissejä, esimerkiksi pakolaisuuden kuvien käyttöä. Ja tätä mä teen nyt tällä hetkellä, sitten siihen on niin kuin tällä hetkellä seuraavan vuoden vielä perehtymässä tuolla Helsingin yliopiston poliittisen historian oppiaineessa, semmoisessa kuin Klase, kansainvälisen turvallisuuden monikerroksiset rajat projektissa, eli mä tarkastelen kuinka maahanmuuttoa, ihmisten globaalia ylirajallista liikkuvuutta kuvataan mediakuvissa ja millä tavalla se vaikuttaa sitten ei pelkästään meidän mielikuviin siitä, mitä tapahtuu, mitä maahanmuutto meille merkitsee, mutta myös jopa poliittiseen päätöksentekoon ja nimenomaan siis median kautta tätä, että kyllä se ihan oikeassa siinä olit. Niin. Siinä vielä toinen kysymys tähän liittyen, että olenko taas edelleenkin oikealla jäljellä, että olet myöskin vähän seurannut siitä, miten näitä Suomen sotakalustoa, muun muassa Hornetteja, myydään meille suomalaisille niin sulavasti kuin jäätelöä kesäheltä. Joo, minua aina on kiinnostunut tämmöiset tavallaan niin kuin viestintä ja se, miten asioita freimataan eli kehystetään ja miten niitä meille yritetään myydä, semmoisiakin asioita, jotka ei ole just se kesähelteillä jäätelön myyminen, vaan nimenomaan just sota ja siihen liittyvät asiat, konfliktit ja muut. Eli miten sitä ennen tavattiin kutsua propagandaksi yleisemmin, nykyään sitä kutsutaan PR-ksi tai markkinoinniksi tai strategiseksi kommunikaatioksi, mutta siinä on tietenkin tämmöisessä asioiden kehystämisessä ja niiden esittämisessä niin on erilaisia asteeroja ja sävyeroja, mutta sen tyyppiset asiat kiinnostaa ja nimenomaan kansainvälisen politiikan ja sota-asioihin, maanpuolustukseen liittyvissä konteksteissa, ja mä oon tarkastelin, se on vähän tämmöinen kuin mun harrastukseni, perverssi pikku harrastukseni, tarkastelin sitä, että miten Suomen puolustusvoimien, tai siis ei puolustusvoimien, vaan puolustusministeriön sivuilla näihin HX-hävittäjähankkeisiin liittyen julkaistiin pari vuotta sitten tämmöiset hävittäjävideot, joilla pyrittiin tähän tarjouspyyntövaiheeseen osallistuvat asekauppiaat esitteli omaa tuotettaan Suomen kansalle tämmöisissä 4-minuuttisissa videoissa ja sitten purin sitä niiden visuaalista kieltä ja sitä, että miten näitä aseita nyt meille sitten esitetään ja tulin siitä sitten jopa semmoisiin lopputulemiin, että nämä videot omalla tavallaan paljasti sitä, että mihin nämä sota välineet on tarkoitettu, eikä niinkään välttämättä vaikuttanut näiden videoiden perusteella siitä, että ne olisi tarkoitettu meidän
maamme rajojen puolustamiseen niin kuin suurelle yleisölle yleensä yrittää esittää, vaan siellä oli tosi paljon tämmöistä sotilaalliseen liittoutumiseen ja esimerkiksi NATOon ja kansainvälisiin operaatioihin viittaavaa sisältöä näissä videoissa. Sen tyyppistä on myös tarkastelu. Videoissa ei ilmeisesti näkynyt suhoikoneita. Ei näkynyt, ne ei osallistunut tähän tarjouspyyntövaiheeseenkaan. Kiitos. Jouko Jokinen. Tämmöisenä olet pitkän linjan journalisti, ollut monissa eri medioissa mukana, kokemusta on, niin kun meidän tässä kysymyksessäkin tässä meidän esitteessä, niin siinä kysytään myöskin se, että ohjaako media meidän ajatteluamme tahtomaansa suuntaan? Ja millä tavalla sä näet, että tämmöinen median ohjailu, onko se jollakin tavalla kehittynyt ja mihinkä suuntaan? Vai ohjataanko meitä edelleenkin vaan ihan oikeaan suuntaan? Kiitos, hauska kysymys, mutta mitenkään ei pysty vastaamaan. Totta kai media ohjailee, se on ihan selvä asia. Sitä mediaa, mitä kuulutatte, niin totta kai ne sävyt ja uutisvalinnat ja painotukset ohjaa ihan muuta ajattelua. Mutta uskon, kun niitä suurin osa suomalaisista on äärettömän fiksuja ihmisiä, ja osaa myös kriittisesti katsoa sitä, mitä lukevat, kuuntelevat, katsovat. Et se on ikään kuin keskustelukumppani, se median sisältö parhaimmillaan, niin se pitää ollakin. Ja eihän nykyaikana siis medialla ole tämmöisiä suuria pyrkimyksiä tässä valiitteita, ja päätynyt, että kokoontuu niitä klubille kerännyksessä päättämään, että mihin suuntaan nyt Suomea viedään, ei toki. Mutta kyllä tämmöistä piilovaikuttamista totta kai on, mutta se on aika tahatonta, että sehän on usein mekin mediassa itsekin yllätytään siitä, joka katsotaan tuotteitamme, että ahaa, tämmöinen siitä tuli. Että sehän on aikamoinen se joulisten prosessi on aika sattumanvarainen loppujen lopuksi. Sattuuko Pekka Visuri vastaamaan puhelimeen, kun toimittaja soittaa? Sehän me tai Erkki Tuomio ja saadaanko kiinni. Se on kuitenkin paljon sellaista sattumaa. On tietty kiire, niin kuin aina lehtityössäkin jo ennen vanhankin oli, ja se vaikuttaa siihen lopputulokseen. Mutta tämmöisiä suuria tavoitteita, tai sitten on todella semmoisia hyveellisiä sitten niin kuin hyvän puolesta pahaa vastaan, niin en mä kyllä semmoisia löydä. Niin, siinä monta kertaa keskustelussa tulee sellainen, ja julkisuudessakin sitä tuodaan esiin, että miksi se ei ollut televisiossa, miksi se oli televisiossa, ja haetaan kaiken näköisiä tarkoitusperiä, että nyt taas Yle vähän järjestelee asioita. Kyllä joo, se on mun ammattini keskeisin asia ottaa vastaan tätä palautetta, ja sitä tulee kyllä tällaisesti joka suunnasta, ja totta kai siis ne on valintoja, ja meletään semmoista salaliittoteorioiden kultaista aikaa, että sosiaalinen media myös niin korostaa sitä, että jos joku asia saa vähän enemmän julkisuutta tai ei saa julkista ollenkaan, niin sitten vetää heti tulkintaa, että se on taustalla jotain, mutta että kyllä myös sanoisin, aika paljon enemmän siihen vaikuttaa tämmöinen sattumanvaraisuus, päivän tilanne, päivän uutiskriteerit. Tänään yhtäkkiä hiljainen uutispäivä muuttuu erittäin vilkkaaksi. Siellä on erilaisia kriisikokouksia hallituspuolueilla ja kaiken näköistä tapahtuu. Että varmasti meidän tämän illan uutisääntö on aivan erinäköinen, kun me luultiin kello 10 aamulla kuuntelista palaveria. Joo, kiitos. Niin palataan tähän Yleen sisäisiin ja siihen tulevaisuuteen sitten vähän myöhemmin. Hyvä. Kansan Radioliiton puheenjohtaja Esa Ylikoski. Radioliitto on 8 vuotta, Lähiradio 30 vuotta. Olet sekä mediakriitikko että myöskin median tekijä. Mitenpä sinä näet tämän kansalaisjournalismin kehityksen? Mihin suuntaan se on lähtenyt menemään ja mistä suunnasta se on lähtenyt menemään? Hyvään vai huonoon suuntaan? Voitko vähän avata tätä? Ja kerro, onko Kansanradio teidän kanavanne? Sanoisin, että kansalaisjournalismi on eri asia kuin sosiaalinen media siinä mielessä, että sitä tehdään
lähiradiossa, joka on yhteisö- ja kansalaisradio, niin sitä tehdään kuitenkin niin kuin omalla nimellä. Et siinä mielessä se on niin kuin erilainen kuin tämä sosiaalinen media, jossa ihmiset esiintyy nimimerkillä ja ilman omaa niin kuin siinä mielessä niin kuin vastuuta kansalaisena muille kansalaisille. Toisaalta ollaan oltu sitä mieltä, että ja olemme vieläkin, voin palata siihen myöhemmin, että Yleisradiossa kansalaisten ja kansalaisjärjestöjen näkökulma myös siis ammattijournalistien tuottamana niin pitäisi olla vahvemmalla sijalla. Eli se menee silloin niin kuin kansanäänen kuuluviin myös niin kuin journalistisesti toteutettuna enemmän, että Suomessa kuuluu muiden lobbyjen ja tahojen ehkä ammattiyhdistysliiket jossain määrin lukuun ottamatta, niin ääni paremmin kuin kansalaisjärjestöjen laajan kentän eri aloilta. Mutta kun olen myöskin sanotaan, että meillä on tämä mediakriittinen näkökulma ja historia, niin kun historianopettajana aloitin, oli täydennyskoulutuksissa, niin siellä oli joku tuottaja innostunut esittelemässä TK-filmejä, että tästä näemme sitten, ja voimme opettaa lapsille, millaista sota on, niin siinä oli kova työ selittää ja nostaa keskustelua ja tematisoida, että näistä TK-filmeistähän nähdään, millä tavalla sotaa esitettiin elokuvateattereissa ja muulla tavalla, niin kuin kotirintamalle. Ja olen kyllä sitä mieltä, että kun käydään paitsi informaatiosotaa, niin myös sotaa, niin me elämme tällä hetkellä sotapropagandan olosuhteissa. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että siinä ensimmäisenä ammutaan totuus, tai pitäisi paremminkin sanoa siis totuuksia, eli suorastaan totuuksien massamurhaa harjoitetaan tai kansainvälisesti katsottuna. Että tässä mielessä niin tämä näkökulma, että olemme keskellä niin kuin sotapropagandaa ja kansainvälisen aseteollisuuden loppausta ja näin edelleen. Että en väitä, että Yleisradio keksi näitä tai edes iltapäivälehdet, vaan että on niin kuin muita tahoja, jotka tuottaa, tarjoaa ja tuo esiin sodan uhkakuvia ja edellytyksiä aseteollisuudelle ja myöskin liittoutumisille myöskin tähän NATO-propagandaan, että toki media sitten ehkä hyödyntää sitä, iltalehdet sun muut myöskin jollakin tavalla lyö löylyä, mutta ehkä se varsinainen, niin kuin voisiko sanoa, sylkkytehdas ei ole kuitenkaan Ilta-Sanomien toimituksessa. Joo, kiitos. No hyvä. Nyt kun olemme huomanneet, että pöydän kulmalla istuu tätä vähän historiallisiakin kuiskaajia aina meidän korvaamme, niin mennään asian ytimeen. Eli Suomen turvallisuuspolitiikkaa, ja aletaan keskustella siitä. Ja se, mitä Suomen turvallisuuspolitiikan ydin on. No, meidän kansankeskuudessa, jossa itse siellä pyörin, niin keskeinen kysymys on aina se, että mennäänkö NATO-sopimukseen vai olisiko itsenäinen puolustus ja liittoutumattomuus niin se paras vaihtoehto. Näitä keskustellaan kahvilaparlamenteissa, jossa minä istuskelen lähes joka päivä. En muualla parlamentissa, mutta kahvilaparlamentissa. Ja minun täytyy niin kuin seterata sieltä niin kuin ihmisten käsityksiä, ja siellä on niin kuin tiivistänyt tällä tavalla, että kahvilaparlamentit, joissa on monessa istunut, on havainnut, että Suomessa on tahoja, jotka änkeää suoraan Naton syliin. Korkeat sotilasviranomaiset muokkaavat turvallisuuspolitiikkaamme läntisten sotilasliittojen helmoihin. Suomella on isäntämaa sopimus Naton kanssa. No siitäkään me emme tiedä edes, mitä isäntämaa sopimus on. Ja toivoisin, että täällä sitä pikkusen selvitettäisiin sitäkin, mitä se pitää sisällään. Meidän puolustustekninen sotakalusto on yhteensopiva Naton kanssa maalla, merellä ja ilmassa. Ja jostain lehdestä vähän humoristisen
luontainen kommentti, että sotapuvut ja taitaa kalsaritkin jo olla yhdenmukaistettu Naton kalsareiden kanssa. Lisää hornetteja hamutaan. Maamme kamaralla käydään tiuhaan NATO-johtoisia sotaharjoituksia. Olemmeko jo ajat sitten lukinneet itsemme NATOon kiinni, vain poliitikkojen nimmarit puuttuu? Ja siis miksi tarvitaan jatkuvia NATO-johtoisia sotaharjoituksia? Ketä vastaan? Halutaanko ärsyttää Venäjää? Ja jos Trump meidät hylkää ja Eurooppa hylkää, niin turvataanko Eurooppa NATOon? Sitähän Ranskan presidentti kävi täällä pohjustamassa. Ja kaiken pohjallahan on tietysti se, että onko Venäjä uhka Suomelle ja näkyy. Voisiko näistä kansan parlamentin ajatuksista lähteä keskustelemaan tästä turvallisuuspolitiikasta? Kuka haluaa aloittaa? Erkki Tuomioja. Jos sallitaan, haluaisin kuitenkin vastata tähän meille otsikokysymykseen, että media ja sotien uhkakuva, ohjaako media ajattelua, niin liittyy jotenkin tästä tähän näin. Minusta oikea kysymys olisi, että pyrkiikö media ohjaamaan ajatteluamme? Ja siihen on ihan yksiselitteinen vastaan, että tietenkin pyrkii. Mutta onnistuuko se ohjaamaan ajatteluamme, niin onneksi ei ihan. Ja arvaan, että monessa paikassa harmitellaan sitä, että huolimatta siitä, että Suomen johtava media on jo toistakymmentä vuotta vähintäänkin hyvin johdonmukaisesti ajanut Suomen liittoutumattomuudesta luopumista ja liittymistä NATOon, niin kansanmielipide ei ole muuttunut yhtään mihinkään suuntaan. Ja en tiedä, onko tässä pidetty minkälaisia seminaareja, että mitä ollaan tehty väärin, kun näin on tapahtunut, mutta joka tapauksessa tämä sentään kertoo, että vaikka edetään tällaisen infosodan käynti maailmassa, eikä se ole uusi asia, me aikaisemmin puhuttiin propagandasta, niin sen vaikutusta usein yliarvioidaan. Ja suomalaiset ovat sellaista skeptikokansaa, että kun meillä 10 vuotta sitten oli myöskin tapetilla liitymmekö EMUun, rahaliittoon vai ei, niin täällä kävi komission ihmisiä kertomassa meille, että nyt pitäisi käynnistää sellainen miljoonien kampanja, jossa opetetaan ihmisiä rakastamaan euroa. Ja mun vastaukseni oli se, että saatte aivan varmasti ei-vastauksen. Ja että se tällainen ei toimi. Ja niin se on tietysti onneksi kuitenkin tällaisen johdattelevankin median kanssa. Kun sanon näin, että medialla on tällainen, eihän se todellakaan ulotu jokaista yksittäistä toimittajaa tai toimituskokousta kohtaan tietenkään. Mutta se on vaan se yleiskuva, joka sitten muodostuu ja jää. Sieltä voi aina kysyä, että onko tämä kuinka tarkoituksellista vai onko se tarkoittamatonta. Esimerkiksi uhkakuvien lietsominen, niin sehän on myyvää. Ja nythän me elämme sellaisessa mediamaailmassa, jossa nämä klikkaukset tykkää tai ei tykkää, niin ovat hyvin ratkaisevia. Ja vaikka itse juttu olisi kohtuullisen asiallinen, niin se otsikko, joka on se, joka jää useimpien mieleen, voi olla täysin muuhun johtavaa. Ja tämä on se suuri ongelma tässä median käyttäytymisessä. Ja medialta oikeastaan puuttuu kyllä tämmöinen itsekritiikki kylläkin, että koska mä uskon, että kuitenkin mediassa on sittenkin ehkä enemmistö toimittajia, jotka ihan omasta mielipiteestäänkin riippumatta niin haluaisivat toteuttaa laadukasta objektiivisuuteen ja totuuteen pyrkivää journalismia. Mutta tämä journalistinen ympäristö ja paineet, varmasti sekin riippuu myöskin sähköisen median, yleisradion ja printtimedian aivan samalla lailla, niin tekevät sen entistä vaikeammaksi, koska aikataulut, resurssit ja kaikki painavat päälle. Ja se tarkoittaa, että esimerkiksi sellainen asia kuin faktojen tarkistaminen, niin se ei ole enää kauheasti kunniassa. Varsinkin, kun me sitten elämme politiikassa sellaisessa maailmassa, jossa faktatkin redusoidaan vain mielipiteiksi, niin eihän sillä loppujen lopuksi ole niin väliä. Että mä olen kyllä varsin huolestunut tästä suuntauksesta, missä ollaan. Sitten, jos nyt sen verran tätä liittoutumista kommentoisin, sanoisin, että kyllä tämän juontajankin johdatus oli melko lailla johdatteleva.
koska mä en ole ihan varma, että keneltä tämä kansanparlamentti on kuitenkaan saanut se valtakirja, koska kyllä aika monenlaisia mielipiteitä. Toki tiedän, että tällaisia epäluuloja, tällaisia mielipiteitä on olemassa, ja varmaan on olemassa myöskin ihmisiä, jotka määrätietoisesti haluaisivat ajaa tällaista agendaa. Mutta että se olisi sillä tavoin hallituksen, poliitikkojen ja muiden hyväksymä tai toteuttama linja, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Ja silloin voi esimerkiksi jo tarttua nyt tähän käsitykseen, sellaiseen käsitykseen kuin ensinnäkin tämä NATO-yhteensopimus. Naton asestandardit ovat yleisiä asestandardeja tänä päivänä. Sillä ei ole enää poliittista merkitystä. Kaikki YK-operaatiotkin käyttävät kalustossaan ja toiminnassaan tällaisia niin sanottuja NATO-standardeja. Sillä se kannattaa riisua tällaisesta poliittisesta, jopa venäläisetkin silloin, kun osallistuvat YK-toimintaan, joutuvat osallistumaan näiden NATO-standardeja soveltamalla. Sitten tämä mystinen yhteistoimintasopimus. Se ei ole mikään sopimus, ei sekään, vaan se on asiakirja, joka ei ole millään tavoin oikeudellisesti sitova. Ja haluan sanoa sen nyt hyvin selvästi, koska tämä tulee jatkuvasti vastaan, että se ei anna kenellekään oikeutta tuoda ainuttakaan sotilasta tai ainuttakaan sotamateriaalia Suomeen ilman Suomen hyväksymistä ja Suomen pyyntöä. Eli tämä ei tuo mikään, tämä ei ole mikään kauttakulkusopimus niin sanotusti, jota myös tässä somessa levitellään, vaan se on kertoa asiakirjaa, kertoo sen, että jos osallistumme mihinkin NATO-kriisinhallintaoperaatioon, miten silloin menetellään. Kaikilla NATO-kumppanuusmailla on vastaavat sopimukset olemassa. Ja se on täysin julkinen asiakirja ja kenen tahansa katsottavissa. Ja se on myöskin ennen sen tekemistä esitelty eduskunnan puolustus- ja ulkoasiainvaliokunnalle, ei ollut kummallakaan siinä vaiheessa niinkään paljon mielenkiintoa, että olisivat vieneet sen täysistunnon keskusteluun, jota hallitus ei voinut tehdä, vaan se oli eduskunnan oma päätös, koska se ei ole sellainen valtiosopimus, joka voitaisiin hyväksyttää eduskunnassa. Joo, en ole yhtään eri mieltä siitä, että totta kai journalismin pitää parantaa, mutta ehkä semmoinen klikki journalismin pahin vaihe on musta ohitse. Se oli taanoin jopa lähes 10 vuotta sitten, eli pahimmillaan. Se on aika paljon rauhoittunut ja me kiinnitetään lukuaikoja eikä suinkaan rikkausten määrää. Tähän NATO-asiaan, oliko se 2000, kun Hesari teki NATO-linjauksensa, noin suurin piirtein? Kuitenkin, joo, mutta siitäkin moni silloin töissä Helsingin Sanomissa ja muistin sen keskustelun ja se jakotoimituksen hyvin paljon kantaa. Ja kyllähän kun tuollainen iso media toimii, tästä lehtimedia, niin sillä tavalla, että heidän on kanta. Ja se ilmaisee pääkirjoituksessa ja se on aika reilua peliä, mutta kyllä se toimitus toimii usein myös täysin vastoin sen lehden kantaa. Tähän nähtiin puhtaimmillaan silloin, kun Helsingin otti Euroopan unioniin voimakkaasti myönteisen kannan, mutta että toimitus oli sitten hyvin voimakkaasti myös toi esiin erilaisia näkökulmia. Ja tämähän normaalisti sitä moniarvoisuutta myös yhden median sisällä, mikä on musta hieno juttu, ja se pitää kestää, ja päätoimittajakin pitäisi kestää. Päätoimittajana mä oon kahdessa lehdessä muodostanut kantoja, ja myös on totta kai mietitty turvallisuuspolitiikkaa ja NATO-kantaa, ja molemmissa lehdissä, Satakunnan Kansassa ja Aamulehdessä, niin molemmissa pysyimme aika lailla silloisten hallitusten linjoilla. Eli ei mitään hötkyylää suuntaan eikä toiseen, että tämä nykyinen tilanne on aivan hyvä. Ja ehkä Aamulehdessä pikkusen painotettiin pohjoismaista suuntausta, mutta että se, ehkä se liittyy myös lehden perinteeseen, joka on aika pitkä pohjoismainen perinne siellä. Mutta siinä ongelmana on se, että meillä on ehkä enemmän intoa kuin Ruotsilla. Et siinä on vähän tämmöinen torpanpojan ja prinsessan seurustelu edellään. Mutta että hyvin varovaisia kantoja on, että totta kai se vaikuttaa tämmöinen kansan mielipide, että kyllähän se on selkeästi liittoutumisessa vastainen. Se on ihan selvä asia. Oikeastaan tähän, oliko tämä ei enempää tässä vaiheessa? Sehän on Ylikoski, ole hyvä. Niin, tämä kannan muodostaminen, niin sehän on nyt niin, että Yleisradio toimiluvassa ja ohjelmatoiminnan säännöstössä, niin taas nimenomaan kielletään, että Yleisradio ei ota kantaa. Ja että tässä on se ero, että Suomessa sananvapauteen kuuluu, että kuka tahansa voi perustaa lehden ja se sitten esittää jotakin kantaa ja ajaa sitä eteenpäin. Ja nyt niin kuin Helsingin Sanomatkin on ilmoittanut, että se tätä NATO-jäsenyyttä
edistää, niin kuin jotkut muutkin sanomalehdet, että kyllä se silloin, kun nämä toimitukset saneeraa ja tiukentaa työehtoja ja työntekijän määrää ja työmäärä kasvaa koko ajan ja sitä pitää tuottaa tekstiä ja kuvaa ja siis puhetta ja näin edelleen, että se ei ole enää, lehdet ei ole enää vain lehtiä, vaan ne on siellä netissä koko ajan. Niin, ihan selvää on, että nämä toimittajat on sen verran tiukoilla, että se kuitenkin suhteessa tähän lehden linjaan niin tekee erittäin varovaiseksi, että ei meillä, en ole havainnut, että olisi niin kuin siinä mielessä tällaista oikeastaan niin kuin näissä suhteissa niin kuin selkeätä, hyvää journalismia, vaan että kyllä sitä myötäillään sitä näiden lehtien linjaa, ja sitä paitsi myötäillään toki myöskin tämä kansainvälistä linjaa, eli Suomen media sitten, jos puhutaan sotapropagandasta ja informaatiosodasta ja niin edelleen, niin kyllähän nämä suuremmat mediat, Yleisradion mukaan lukien, jo kytkeytynyt myöskin siihen kansainväliseen uutisvirtaan ja tarjontaan, mitä tehdään, ja kyllä mä väittäisin, että siinäkin näitä totuuksia on ammuttu, että siitähän on sitten jälkikäteen ihmetellään, myös muuten EU ja EMU-kannastahan on Suomessa tehty myöhemmin mediatutkimuksia, joissa on selkeästi osoitettu, että sitä ajettiin, että se siitä, ja samaten nyt vaikkapa juuri tässä uudessa propagandakirjassa, niin Irakin sotaa edelsi tietoinen erityisen voimakas ja suunnitelmallinen hyökkäystä valmisteleva sotapropagandavaihe, joka kesti noin vuoden. Syyrian osalta on tavallaan eräällä tavalla tämmöinen sotapropagandavaihe kestänyt 6-7 vuotta. Siinä on niin kuin oma tragediansa, muun muassa se, että Suomen valtiota myöten, ulkopoliittista johtoa myöten, otettiin se kanta, että jonkun valtion päämiehen pitää mennä, tai siis että ollaan tukemassa aseellista kapinaa, ja sen jälkeen, kun se muuttui ulkovaltojen hyökkäykseksi, niin ollaan oltu tukemassa sitä monikansallista palkka-armeijaa ja islamistijoukkojen sotatoimia. Eli siis tässä mielessä niin tämmöinen niin kuin journalismi, jossa selkeästi kyseenalaistettaisiin tiettyjä niin kuin premissejä, mitä nyt hyvin voimakkaasti esimerkiksi kansainväliseen politiikkaan ja tähän turvallisuuspolitiikkaan on, niin harvemmin näkee. Niin, tutkijatohtori Noora Kotilainen. Minä melkein olin jo tiesin, mitä sä meinasit ryhtyä kertomaan, niin kerron nyt siitä eteenpäin. No niin, mä meinasin itse asiassa ottaa sen hieman tylsän historian tutkijan näkökulman tähän. En nyt halua sanoa, että kaikki on suhteellista ja kaikki on jo tapahtunut, mutta sen tyyppisiä ajatuksia tässä tuli mieleen, että media on aina ollut murroksessa. Semmoista aikaa ei ole ollutkaan, että media ei olisi muuttunut niin nopeasti, että ihmiset ei ole meidän pysynyt perässä, ja aina on sanottu, että nyt media muuttaa meidän katseemme maailmaan, ja nyt tämä tulee olemaan erittäin vallankumouksellista. Sitten omalla tavallaan myöskin tällä hetkellä puhutaan näistä kuplista, että ihmiset lukee vain sitä tiettyä mediaa, joka tuuttaa sitä tiettyä asiaa. Tämäkin on ollut ennenkin hirveän voimakas. Esimerkiksi Suomessa on ollut hyvin puoluesidonnainen lehdistö, ja sieltä on valikoitu se äänitorvi, mitä on haluttu seurata. Tälläkin hetkellä tämä poliittinen linja näkyy mediakentässä jollakin tavalla, ei enää ehkä ihan niin räikeästi, mutta tutkimuksessa on havaittu sen tyyppistä, että mä ehkä kääntäisin tämän toisinkin päin niin, että media on myös yhteiskunnan peili. Et siinä jollakin tavalla kuitenkin näkyy se, että mitä sieltä tavallaan niin kuin massasta nousee, ja me myös tavallaan ohjataan mediaa, me median kuluttajat ohjaamme sitä omilla kulutusvalinnoillamme sun muilla, sitten taas toisaalta mediatutkijat on jo 80-luvulla ennen sitäkin, Chomsky sun muut, huomioinut tällaista, että miten eliitit vaikuttaa kuitenkin siihen, että minkälaista tietoa me esimerkiksi kansainvälisestä politiikasta, sodista sun muista saadaan, ja,
ja media seuraa hyvin voimakkaasti sitä poliittisen eliitin suunnanmuutoksia, että tätä he kutsuivat Chomsky ja Herman manufacturing consent ilmiöksi. Ja tämmöinen on vieläkin näkyvässä, että media jollakin tavalla, niin kuin päätoimittaja tuossa sanoi, niin että linja oli olla hallituksen linjoilla, joka mun mielestä kyllä kuulostaa aika erikoiselta, mutta kuitenkin se varmasti on se aika yleinen linja, että ollaan sen poliittisen sen hetkisen vallan puolella jollakin tavalla. Sitten jos mä liitän tämän tuohon liittoutumattomuuteen tai liittoutumiseen, niin mä oon ihan hirveän kyllästynyt, joksikä olen sitä kutsunut, josta tämä valtio tai tämä kansakunta ei tunnu pääsevän irti, eikä varmaan pääsekään irti ennen kuin, niin kuin jompikumpi ratkaisu. Tai itse asiassa ennen kuin Suomi on liittynyt NATOon, niin tästä ei päästä niin kuin jollain tavalla millään eteenpäin. Mä itse haluaisin katsoa sitä sieltä kannalta, että mitä hyötyjä liittoutumattomuus Suomelle tuo, ja tutkimustiedon valossa liittoutumattomuus on pienille valtioille voimatekijä. Se antaa niille kansainvälisillä areenoilla enemmän päätäntävaltaa ja vaikutusvaltaa ja mahdollisuuksia niin kun, vaikuttaa kansainväliseen politiikkaan ja niihin kenttiin. Toiset väittää toisinpäin. Mä näkisin tämän, että se on niin kuin pienelle valtiolle kuitenkin ehkä niin kuin, jollain tavalla tarjoaa voimakkaamman aseman. Tämä tuli tämän polveileva vastaus erittäin polveilevaan kysymykseen ja polveileviin vastauksiin ennen minua. Joo, Pekka Visu, ole hyvä. Joo, ihan lyhyesti tästä liittoutumattomuuslinjan valinnasta, niin yleinen kokemus on kyllä se, että aikaisemmat kokemukset vaikuttavat erittäin voimakkaasti turvallisuuspoliittisen linjan valintaan. Jos ajatellaan Pohjoismaita toisen maailmansodan jälkeen, Tanska ja Norja kokivat saksalaismiehityksen, Ruotsi puolueettomuuden, Suomi ensiksi liittoutumisen, mutta sitten pakkotilanteessa, ja siihen totuttiin aika nopeasti, niin kuitenkin puolueettomuuden, tai pyrkimisen siihen puolueettomuuseen, niin kuin se silloin sanottiin, Paasikiven linja. Eli niillä on kaikilla ihan selkeä oma taustansa, ja tämä selittää ilmeisen paljon siitäkin, että kuinka hitaasti Suomen tapaisissa tai pohjoismaisten tapaisissa yhteiskunnissa tällaiset perustavat mielipiteet muuttuvat. Kokemuksina tulee maantiedettä tietenkin ja historiaa mukaan. Mutta sitten mä sanoisin tästä toisen näkökulman, ja se on se, että minusta tämä on todella uskomatonta, että oli tilaisuus mikä tahansa, mitä olen joutunut parin 30 vuoden kuluessa niin vastaaviin paneeleihin tai muun, niin aina kysytään jotakin NATO-kantaa. No herran tähden, se ei ole minusta mikään olennaisen tärkeä asia ollenkaan. On lukemattomia muita asioita, jotka on paljon tärkeämpiä. Miksi juuri aina sitä jankataan? Mutta ilmeisesti syynä on se, että se on niin yksinkertainen, kyllä tai ei. Siinä ei ole variaatioita, jotka tarvitsee ihmeet ja perusteluja olla suuntaan tämän toiseen. Mutta että tämä on todella vaivaava asia, ja varsinkin taas sitten sotilasyhteisössä, jossa olin koko kylmän sodan ajan suurin piirtein, niin ei meillä koskaan keskusteltu tämmöisestä asiasta. Tehtiin työt, hoidettiin maanpuolustusasiat sen mukaan, kun oli voimassa oleva laki ja presidentin ja valtioneuvoston eduskunnan linjaukset. Ja minusta sillä pärjää edelleenkin, niin henkilökohtaisesti pärjää. Ja siinä ei ole sinänsä ollut mitään, mutta sitten ihan lyhyesti tästä uhkakuva kysymyksestä vielä, niin tämä on se, mitä eniten vielä ihmettelen tämän NATO-jankkaamisen lisäksi. Se, että miksi nyt, taikka viime vuosina, jolloin ei ole minkäänlaista erityistä sotilaalliseen hyökkäykseen uhkaan kohdistumassa Suomeen, niin koko aika maalataan mitä kauheampia uhkakuvia joka ikinen päivä melkein. Niin kuin eräs entinen puolustusvoimaan komentaja, joka ei muuten ollut kenraali Hägglund, olisi voinut olla, kertoi, että kun hän kävelee Helsingin asemahallin läpi aamulla, niin ihmettelee, että he on välinä, onko Suomi joutunut sotaan. Siis aivan älyttömiä lihavia otsikoita välittömästä ikään kuin hyökkäyksen uhasta tai sotatilasta.
Siis tämä on se, mitä itse ihmettelen eniten, koska Suomen tilannehan on erittäin vakaa, eikä se ole näkellä mitään sellaista kriittistä asiaa, jonka takia pitäisi juuri sotilaallisia uhkakuvia kaivaa esille. Itse olen ollut suunnittelemassa ja tekemässä operatiivista suunnittelua kyllä ihan riittävästi aikanaan. Ja silloin meillä oli yleinen periaate, että uhka-analyysit tehtiin erittäin salaisesti. Ne tehtiin tarkasti, mutta ei niitä haluttu kenellekään kertoa ja toitottaa, koska niillä on oma propagandavaikutuksensa. Ne alkavat elää niin kuin omaa elämäänsä. Ne pistettiin kassakaappiin päivän päätteeksi ja sitten seuraavana päivänä jatkettiin. Ja joka hetki oli kuitenkin hyvin tarkat uhka-analyysit olemassa. Ja se nytkin on annettu itse asiassa eilen ja tänään, niin sattunut korviin muutamia puheenvuoroja tai tekstejä, että annetaan se kuva, että ikään kuin Suomessa ei olisi ollenkaan huolehdittu puolustusvalmiudesta. Että tänne tulee jotakin vihreäpukuisia ihmisiä noin vaan ja rupeaa valtaamaan Suomessa. Siis täydellisen älytöntä juttua, joka ilmeisesti johtuu siitä, että mitä alkupäisempi mielipide, sitä helpommin se menee mediassa läpi. Tämä on vaan ikävä kyllä sellainen tuntuma. Niin, näistä uhkakuvista sen verran, kun otin sen tuossa esille, että on tuossa esitteessäkin on esillä, niin niistä kuitenkin tuolla kansan keskuudessa niin tuota keskustellaan koko ajan. Ja sitten tietysti se on se kysymys, että mistä ne sitten tulee, ne ajatukset, että niistä suu sitten on auki ja sanoo ja tulee. Niin jostain ne täytyy kuitenkin aina tulla, ja mistä se puolta ne tulee kuin mediasta? Tämä on ehkä nyt se, mistä mä sanoin just äsken, että media ei ole irrallaan yhteydessä. Ei media ole mikään tämmöinen hirviö, joka kehittää jotain asioita tyhjästä. Se on jännä niin kuin ajatus. Media on enemmänkin, mä voisin ajatella semmoisena kaikukoppana, joka jollain tavalla resonoi ja vahvistaa jotain tiettyjä asioita, ja ihminen hän on tämmöisiin katastrofiajatuksiin hirveän mielellään tarttuva eläin, ja myös viihdettä hakeva eläin, ja tykkää katsoa kauhuleffojakin, ja jännityskirjoja lukee, että siinä on ehkä vähän semmoinen samantyyppinen. Mä olisin enemmänkin kiinnostunut itse semmoisesta niin kuin, tavallaan ilmiöistä, joka liittyy semmoiseen, että miten media esimerkiksi isontaa jonkun ilmiön mittakaavaa ja pienentää toisen mittakaavaa ihan vaan sillä, että se nostaa tiettyä asiaa esiin, ei välttämättä millään valheellisella tavalla, vaan ihan sillä niin kuin määrällä. Ja mun esimerkki tulee nyt tietenkin tästä maahanmuutosta ja pakolaisuudesta, koska se mua kiinnostaa. Mä just eilen luin yhtä artikkelia, jossa törmäsin tämmöiseen lukuun. Mä oon hirveän huono luvuissa, joten kirjoitin sen ylös. Itse en ole tarkistanut näitä lukuja, mutta sille seinälle nämä varmaan menee. YK:n pakolaisjärjestön budjetti vuonna 2016 oli noin 3,5 miljardia. Naton budjetti jäsenmailta vuonna 2016 oli noin 918 miljardia. Kumpi näkyy enemmän meidän lehdistön lööpeissä, uhka, joka tulee maahanmuutosta näistä pakolaisvyöryistä ja pakolaiskriiseistä? Ja kumpi sitten näkyy esimerkiksi, mun mielestä voisi ottaa vaikka esiin sen, että kuinka paljon rahaa menee sotilaalliseen varustautumiseen, kuinka suuri uhka se on ilmastolle, minkälaiset se ilmastovaikutukset on koko niin kuin, maailman armeijoiden ylläpidon ja kaikki tämmöiset. Että näitä voisi esimerkiksi joskus laittaa vähän kontekstiin näitä asioita. Tämä on semmoinen niin kuin mediakritiikki, mikä mun kannalta tulisi. Ei tämmöinen niin kuin, hirveä, että nyt media keksii asioita. Vaan media freimaa asioita, media esittää asioita, se laittaa niitä kontekstiin. Tämä on ehkä taas tämmöinen tyynnyttelevä historioitsijan kommentti. Joo, Esa Ylikos. Kyllä, varmaan media niin kuin moninkertaistaa sitä tietyllä tavalla, syntyy tämmöisiä media-ilmiöitä, mutta kyllä minun käsitykseni mukaan sillä, että Venäjästä luodaan vihollista uhkakuvaa niin voimakkaasti kuin sitä on tehty 10 tai erityisesti viimeiset 5 vuotta. Eli siis, niin sillä on toki kaikenlaisia taustavoimia, poliittisia puolustusministeriössäkin, ministeristä alkaen ja monilla niin kuin tahoilla. Myös Ilkka Kanervan esiintyminen viimeisen 2 päivän aikana on mun mielestä ollut toisaalta vähän vastuutonta ja toisaalta aika populistista
vetoa, että ihmettelen sitä myöskin puolustusvaliokunnan varapuheenjohtajan taholta. Eli kysymys on siitä, että minä näen historiallisesti katsottuna, että siis tässä käydään semmoista Venäjä-vastaista kampanjaa, jolla on monipolvisia motiiveja myöskin aseteollisuudelta ja sitten tämä poliittisesta liittoutumisesta, ja sillä on myöskin kansainvälisiä vaikuttajia. Eli ei me olla niin kuin irrallaan myöskin erilaisista kansainvälisistä vaikuttajista Suomeen ja suomalaiseen mediaan. Että kyllä minun vaikutelmani on, että Venäjästä puhuttaessa erittäin hallitsevana piirteinä on tämä vanha Elias Sivojoen lausunta, että ryssästä saa puhua vain hampaat irvissä. Hammasta purren. No sekin hampaat irvissä. Se taisi olla sen pamfletin nimi. Joo. Se on sama. Taitaa olla. Joo. Niin että se on, ja se sitten tietysti ihmiset, nuoret ja muut, jotka niin kuin ikään kuin syntyy siihen, niin ei tietenkään niin kuin tajua siinä mielessä, että vesi on lämmitetty. Voisiko sanoa, että niin kuin sammakko vedessä. Ja nyt sitten niin kuin nämä viime päivienkin tapahtumat, niin tämä on ihan niin kuin linnoitustöiden aloittamista, että puuttuu vielä nämä ylimääräiset kertausharjoitukset. Niin kuin, siis tällainen mä varmaan jonkun mielestä vähän ammun yli, mutta siis tällainen mielikuva tästä tulee, ja enkä mä sano, että se on Yleisradion synnyttämää, mutta kyllä Yleisradiokin on siinä pikkasen niin kuin mukana. Mielelläni jatkaisin tätä näyttämällä vähän tällaisen sarjan. Tässä on vain yhden vuoden ajalta, maaliskuun 2014, maaliskuun 2015, Iltapäivälehtiä Lööppiä. Luen vain näitä otsikoita, että suomalaiset pitävät Venäjää sotilaallisena uhkana, tuhansia sotilaita Suomen lähistöllä, katso kartta. Venäjä tuo superohjuksia Suomen lähelle, uhkaako kriisi Suomea, uhkana merilöön Euroopassa, nyt Venäjä härnää Suomea. Ja Putin haluaa Suomen, Suomen turva valtiaa heikompi ja niin edelleen. Tämä on siis vain yhden vuoden näyttöjä. Ja jos ei tämä nyt ole jollain lailla vaikuttamista, niin mikä sitten on? Jouko Jokinen, ole hyvä. Ja arvoneksi sanoit, että vastaan näistä noista lehdistä, mutta ilmeisesti myös on jonkinlainen kysyntä, koska he mittaa hirveän tarkkaan se, että mikä myy. Tällä varmasti tulee vastakaikua tämän tyyppisillä. Toki nyt sen verran tähän Venäjä-keskusteluun, että kyllähän tietenkin Venäjäkin on muuttunut, ja Putinin puhe Münchenissä 2006, kun se oli, hän kertoi, miten Venäjä muuttaa politiikkansa, ulkopolitiikkansa ja turvallisuuspolitiikkansa, ja hän on toiminut sen mukaisesti sen jälkeen. Kyllähän siellä paradigma vaihtui, ja onhan se tapahtunut kaikenlaista, että ihan sitäkään voida unohtua tässä keskustelussa, että elämme toisenlaista historiaa nyt. Nuorella oli hyviä juttuaiheita. Verrataan asioita. Sehän on normaalia journalismia, että rinnastetaan asioita. Haetaan suhteellisuutta, mikä on tärkeää, mikä on merkittävää. Tästä voisi lähteä liikkeelle. Tähän puolustusvoimiin, armeijaan, mä olen aika ihmetellyt sitä pitkän aikaa, että minkä takia Suomessa puolustusvoimilla on niin hirvittävän hyvä brändimielikuva. Ollut jo pitkään, ja se koko ajan se on vaan vahvistunut. Joko se on tehty taitavasti työtä sen rakentamisessa, tai sitten se on tullut sattumalta. Mutta sehän on hämmentävää, kuinka positiivisesti armeijaan suhtaudutaan, myös poliisiin, armeijatapauksessa riippumatta. Ja tämmöinen kokonaismaanpuolustus, kokonaisturvallisuus, joka on ihan periaatteessa myönteinen asia, eipä sitä hirveästi kritiikkiä sitä kohtaa esitetä. Ja meillä on aika yksituumaisia, ja aina kun on tämmöinen yksituumaisuus, niin mua alkaa vähän huolestuttaa, että nyt jotain asioita jää kertomaan, että jossain tapahtuu ehkä vinoon meneviä kehityskulkuja. Näihin liioitteluun ja liiotteluun totta kai mediana liiottelee ja luokkakuvia. Katsotaan tämmöisiä sää, joka on tällä hetkellä tosi kova uutinen. Me saadaan säätiedotuksia kännykkää jatkuvasti, ja tavallaan sen kysyntä on lisätä, siis tarjonta on lisännyt kysyntää. Ja viikonloppuna oli Ruotsissa tuossa jonkinmoinen pieni syysmyrsky Suomeen. Se oli iso uutinen, ja sitten meteorologi Matti Huutonen sanoi, oliko se lauantai-aamuna TV:ssä, että
ei tässä nyt tehdä numeroa, että syksyllä nyt tuppaa olemaan myrskyjä. Ja joku puu saattaa kaatua jossain. Mutta kyllä se vaan meitä kiinnostaa hirveästi, tosi paljon. Tähän tyypillistä niin liioittelua tällä hetkellä, että joku pikkuinen syysmyrsky tulossa ja se on isoja uutisia ja se on tappajamyrsky, tai tappaja pakkassa tai tappaja seksihellettä tai vastaavaa. Sitten on myös se toinen puoli, että kyllä mä koko ajan toimittajana kysyn, minkä takia se Turun operaatio tehtiin niin näyttävästi. Koska jos on 2 miljoonan talousrikosepäily, se tehdään noin 5-6 poliisilla, isketään siviilivaatteissa, 2 paketteilla se hoidetaan. Niin se on kummonen firma, joka teki aika äkkiä 2 miljoonan veropetoksen. Ei todellakaan heti. Minkä takia ollaan noin voimakkaasti? Mikä on se viesti? Miksi se annetaan? Kenelle se annetaan? Miten se haluttiin viestiä? Joku syyhän siinä oli, se ei ole selvinnyt vielä mulle. Ehkä Erkki kuulee sitä jossain vaiheessa tuolla päättäjänä asiasta. Mutta sitten erittäin minä huolissani sellaista asioista, joita ei puhuta ollenkaan. Tämä Jemenin sota, joka jää täysin varjoon länsimaisessa mediassa. Siinä on tapahtumassa todella hirveitä asioita. Oikeastaan ainoa uutinen meillä on se, että onko siellä näitä Patrian panssaroituja ajoneuvoja vai ei. Sinänsä se on aika pieni asia. Mutta siellä tapahtuu tosi hirveitä ja sitten ei puhuta ollenkaan. Pekka Visuri. Jos tähän viimeiseen, niin aikoinaan kun työkseni opetin strategiaa ja samalla käsiteltiin näitä erilaisia konflikteja, niin käytin aina esimerkkinä silloin Sudanin sisällissotaa, joka oli ilmeisesti viime vuosisadan pahin, ja niitä oli sentään aika paljon silloin. Ja niin ei siitä koskaan oikeastaan lehdissä ja missä sähköisessä mediassakaan puhuttu yhtään mitään. Ja syy oli ilmeisesti se, että se oli niin paha paikka, että kansainväliset uutistoimistot eivät sinne mielellään lähettäneet toimittajiaan. Ja jos lähettikin, niin annettiin ohje, että älkää nyt sitten hirveästi revittäkö tästä, että muuten me joudutaan ottamaan kantaa täällä siihen. Ja siellähän kuoli ihan mahdottomasti ihmisiä, eikä se ole vieläkään rauhoittunut, mutta se on vanhan tyypillinen esimerkki sellaisesta, että Jemen on vähän sama tapainen tanko, että on niin paha paikka, että ei mielellään sitä kauheasti kerrota. Näistä kahdesta syystä, että se on vaarallinen toimittajille ja toiseksi, että jouduttaisiin ottamaan enempi kantaa, että se on hillinnyt sitä. Mutta sitten halusin ihan tähän suoraan kysymykseen. Suomen puolustusvoimilla on aika hyvä maine näissä kyselyissä, niin en pysty siihen sen paremmin vastaamaan, mutta sen verran kuitenkin on näitä erilaisia tutkimuksiakin seurannut, että siihen vaikuttaa kyllä muutama ihan selkeä looginen perustekijä. Ensinnäkin kysymys siitä, että se ainakin aikaisemmin nähtiin selkeästi Suomen turvallisuuspolitiikan tukena. Ja se oli hyvin suuri kannatus Suomen turvallisuuspoliittiselle linjalle kylmän sodan aikaa ja varmasti vielä sen jälkeenkin, mutta puhun nyt lähinnä siitä vaiheesta. Ja se oli selkeästi puolustuksellinen armeija, alueellinen puolustusjärjestelmä kehitettiin nimenomaan sellaiseksi, että sillä pystytään hyvin puolustamaan Suomea, mutta sillä ei ole minkäänlaista hyökkäyskykyä. Ja Suomessa ei ollut mitään halukkuutta lähteä ulkomaille sotiin, se oli suorastaan kielletty, ei kuulunut puolustusvoimien tehtäviin. Sitten oli tämä niin sanottu kansalaisarmeija, joka todettiin muun muassa aikanaan puolustusrevision mietinnössä ja monessa muussakin, jossa oli puolueiden edustajat mukana, että se oli yleisesti hyväksytty. Jos täällä olisi ollut palkka-armeija, interventio-armeija, niin kuin siirtomaavalloissa on ollut, taikka käyty Vietnamissa sotaa, niin kuin Yhdysvallat kävi, niin varmasti olisi nämä hyväksymisluvut pudonneet aika raskaasti. Me otin vaan tähän ihan muutaman tämmöisen tekijän. Ja jos näistä lähdetään jollekin muulle linjalle, että Suomestakin tehdään tämmöinen jonkunlainen interventioihin osallistuva sotaväki, niin kyllä varmasti suosiluvut tippuvat. Ihan nopea kommentti itse asiassa noin molempiin, mitä sanoit, että mä en usko enää tohon, että se, että ei ole journalisteja jollain pahalla kriisialueella välttämättä vaikuttaisi niin paljon, että mä oon tarkastellut itse tutkimuksessa just Syyrian sotaa ja nimenomaan Goutan 2013 kaasuiskuja ja sitä, että miten se tieto tästä
hirveästä tapahtumasta silloin tuli, ja se tuli hirveän voimakkaasti paikallisilta lähteiltä, somen kautta ja humanitaarisilta työntekijöiltä ja ihan paikallisilta, myös kapinallisilta, niin kuin NS-kapinallispuolen hahmoilta, ja sitä tuutettiin niin voimakkaasti sinne someen, että se levisi hirveän nopeasti myös niin sanottuun valtamediaan ympäri maailman, myös Venäjällä, joka suhtautuu poliittisesti hirveän eri tavalla, tosin nämä kuvat saivat hirveän erilaisia merkityksiä Venäjällä kuin mitä ne sai NS-lännessä. Mä luulen, että siinä on se, että ennen kuin nämä somen viestit pystyy pääsemään nykyään läpi siellä valtamediassa, jota me kuitenkin suurin osa seurataan, eikä näitä paikallisia somelähteitä, niin siinä on nimenomaan se poliittinen resonaatiopohja, mikä tarvii olla jollain tietyllä kriisillä. Eli se, että tarttuuko siihen Hesari tai tarttuuko siihen Yle, niin siihen vaikuttaa se, että tarttuuko siihen ensin Reuters, tarttuuko siihen BBC, ja näihin vaikuttaa se, että millä tavalla nämä isommat maat, joita kuitenkin meidän media aika voimakkaasti seuraa, niin miten ne on poliittisesti positioitunut siihen kriisiin, ja onko se kriisi liian monimutkainen, onko se kansalle, joka seuraa sitä mediaa, just niin kuin sä sanoit, että semmoinen, että no en mä nyt tiedä, mitä nämä täällä huseeraa, että siinä on liian monta puolta, liian monta toimia. Kuten esimerkiksi Jemen. Kuten esimerkiksi Jemen ja kuten Syyriäkin, että siihenkin on ollut hirveän vaikea jotenkin tarttua, koska ei tiedä kukaan hyvin, se on pahis, ja se ei, ole niin kuin, se ei piirry semmoisena selkeänä se paletti siitä. Ja sitten toinen tuohon armeijan hyvään maineeseen, niin strateginen kommunikaatio on termi, joka on tullut nimenomaan NATOlta. Ja joka on yhtä kuin propaganda, mutta se on nyt uudenlaisessa paketissa ja tähän päivään päivitettynä. Ja se on nimenomaan lähtenyt näiltä sotilastoimijoilta heidän oman julkisuuskuvansa silottamiseksi. Ja mä luulen, että tässä on semmoinen, että kyllä Suomessa sitä seurataan. Mä tiedän siellä maanpuolustuskorkeakoulusta monta tutkijaa, jotka tutkivat nimenomaan strategista kommunikaatiota, sitä, miten sotavoimat brändää itsensä ajanmukaisesti. Mä olen itse muuten siirtymässä vajaan vuoden päästä sinne tutkijaksi. Mielenkiintoista päästä katsomaan sitä siltä puolelta. Ihan hyveellistä toimintaa, siis Suomen Akatemian rahoittama tutkimushanke. Mutta kuitenkin, eli mä luulen, että he on onnistunut siinä aika hyvin. Ja heidän viestintänsä on itse asiassa mun mielestä hirveän hyvää. Esimerkiksi kasvisruokapäivässä siellä rupesi poliittiset toimijat puhumaan siitä ja munas sen maineen. Ja tämä lähti kuitenkin tavallaan tämmöinen ajanmukainen niin kuin ihan hyvä aloite. Se tuli sieltä puolustusvoimista. Ja se oli varmasti ajateltu. Ei se ollut mikään vahinko. Et mä luulen, että tässä on tämmöistä. Joo, kiitos. Nyt on kyllä aika niin päästä yleisökin esittämään kysymyksiä. Käsi pystyy vaan, niin mennään tuohon mikrofonin aluaksi. Siellä. Ja täällä. Kumpi oli ensin? Sananvapauden nimissä saa sanoa myös nimensä. Kiitoksia. Kuuluuko nyt? Ei, kuulla aina mihinkään. Entä nyt? Ei kuulu kyllä. Ei kuulu. Pois päältä. Kiitoksia. Joo, Erik Hellström. Viestinnän tutkijana tässä mielenkiinnolla kuuntelin hyvää paneelikeskustelua ja todella tärkeitä näkökohtia toitte kaikki esille. Mutta se, mikä niistä minulle jäi vielä päällimmäiseksi mielessä, oli se vaikuttavuus juuri. Mediahan tarkoittaa suomeksi välitin. Ja nyt kuitenkin, jos puhutaan laatujournalismista, josta on jo kampanjakin meneillään, ja jolla tämä perinteinen media haluaa tehdä laatueroa sosiaalisen median kansalaisfoorumeihin ja muihin, niin millä tavalla se näkyy tässä journalismissa, joka käsittelee nyt tätä sodan uhkaa, kuviteltua tai todellista? Nyt niin kuin tiedämme, niin tuossa Esa totesi, että silloin kun sota alkaa, oli se nyt sitten tajuntataistelua tai mitä tahansa, niin totuus on se ensimmäinen uhri. Ja minusta eräs sellainen mielenkiintoinen valhe, siis valhehan yleensä on sitä, että jotain jätetään kertomatta, jotain hirveän tärkeää, niin miten se näkyy tämän päivän journalismissa, kun ajatellaan nyt tätä just uhkakuvaa, mitä meille on luotu Venäjä naapuristamme.
niin johdonmukaisesti kaikki silmää tekevät, jotka ovat päässeet meidän valtamediassa hyvin esille, ihan ulkoministeristä ja puolustusministeristä lähtien. Kaikki aloittavat historian vuodesta 2014, jolloin Venäjä aktivoitui länsirajoillaan ja tapahtui nämä Krimin ja Ukrainan tapahtumat. Mutta minkä takia tämä historia periodisoidaan alkavaksi vasta vuodesta 2014? Miksi vaietaan siitä, mitä sitä ennen teki? Että se, missä on se tutkiva journalismi, joka tulisi ja tekisi jotain vähän niin kuin pätevämpää ja meille tärkeämpää tietoa toisi esille, eikä vaan välittäisi semmoisenaan sitä, mitä Soini tai Jussi Niinistö tai Ilkka Kanerva propagoi. Otetaan nämä kysymykset tästä 3-4 ja sitten paneelit saa vastata. Sopiiko näin? Kyllä se sopii. Kiitos. Kuuluuko tämä? Lähemmäs. Kiitos paljon. Mä oikeastaan vaan totean, että tämä on mulla ollut semmoinen opintotilaisuus, tämmöinen aikuisten vanhuusopintotilaisuus. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen, enkä lähde kommentoimaan näitä erikseen, vaikka mä en ole kaikesta ihan samaa mieltä. Mutta mä toisin erään seikan esille, mitä mä oon miettinyt, ja se on se, että me elämme tässä semmoisessa jonkinlaisessa mielikuvademokratiassa, ja eräs taho, joka voisi tässä auttaa, on kansansivistystyö ja mediakasvatus. Sitä mediakasvatusta ei kuule oikeastaan keneltäkään mitään, ja sitä tarvittaisiin, se olisi jonkinlainen vastaliike, jota toivoisin. Sitten vielä vaan mainitsen sen, että meidän pitäisi järjestää yhtä hyvä tilaisuus myöskin median tulevaisuudesta, koska se on erittäin suuressa kriisissä, ja se johtuu myös muun muassa digitalisoinnissa ja tästä teknologian kehityksestä. Muun muassa Tanskassa, mä luin vaan lehdistä otsikon, niin ollaan lopettamassa Tanskan Yleisradion muutama kanava. Erotetaan 300 henkilöä. Tässä on iso muutos tulossa median sisällä, mutta se vaatisi erilaisen keskustelutilaisuuden ja yhtä hyvän kuin tämä. Kiitos. Oliko vielä jossain käsi pystyssä? Missä? Ai siellä. Minä juoksen sinne. Joo. Marjatka Laihoja. Tässä jatkan näihin aikaisempiin kysymyksiin. Juuri siitä, kun ensimmäinen kysyjä sanoi, että yleensä valehdellaan jättämällä jotakin kertomatta. Siinä mulle välähti mieleen se tärkein asia, joka jätetään kertomasta. Ja se on se, että ihmisäly riittäisi ihan järkevään elämiseen tällä kivalla planeetalla. Ei meidän tarvitsisi tappaa toisiamme. Meillä olisi ihan hyvä mahdollisuus järjestää jokaiselle maapallon ihmisasukkaalle inhimillisesti arvokas elämä. Ja se ei mitenkään romuttaisi tätä kapitalistista systeemiä. Vapaa markkinatalous voisi hyvin pyöriä siinä yläpuolella, kun hallinnolla varmistettaisiin, että jokaisella ihmisellä on leipää ja katto pään päällä ja tämmöiset minimimahdollisuudet elämiseen. Mutta sitäkään meidän päättäjät pelkää, että ihmiset, joiden ei tarvitsisi kärvistellä arjen välttämättömyyksien saamiseksi, rupeaisi ajattelemaan ja hoksaamaan, että hei, meillä voisi olla kaikilla kivaa. Me voitaisiin pitää huolta tästä ekosysteemistä mahdollisimman moninaisena. Siitä varmasti suuri osa tuhoutuu jo sillä, mitä me on tehty. Mutta mä toivoisin, että media ottaisi semmoisen kannan, ainakin se media, katsoako se sitten vasemmalta tai vihreältä vai mistä, joka on sitä mieltä, että vaihtoehto on olemassa. Ei meidän tarvitse mennä mukaan tähän pelotteluun ja ruveta pelkäämään kuviteltuja uhkia, vaan voidaan joka kohdassa niin kuin sanoa tai esittää kysymys, että hei, eihän tuo ihmisäly sovi tuommoinen, että nyt pistetään
vaikka 800 miljoonaa puolustusmenoihin ja sitten sosiaalihuolto takkua niin, että ihmiset kuolee nälkään ja kieliä kohtaan, mutta on tarvitsen. Joo, kiitos oikein huomisesta vuorosta lisää. Oliko vielä käsi jossain pystyssä? Oli montakin. Ja mitä lyhyempi kysymys, niin sitä useampi pääsee kysymään. Missä oli? Kuka oli? Olen kirjailija ja siis suomentanut venäläistä runoutta ja esseistiikkaa. Ja toivoisin, että kun Venäjä on suuri kulttuurimaa, se on jossain vaiheessa ollut aivan ylittämätön. Kirkuvan alalla, että media, tämä meidän yhteinen, on iso mies ja minä pieni nainen, mutta mä uskallan nyt kuitenkin toivoa tätä. Ja toinen, siis se on tämä puhe sensuurista, niin se on niin kuin tietyillä alueilla, mutta kai suuri joukko kirjailijoita ja kustantajia, joita tunnen, niin kirjoittaa juuri niin kuin haluaa ja kustantaa niitä kirjoja kuin haluaa. Ja kirjakaupat on täynnä erilaisia, hyvin erilaisia teoksia. Ja toinen sitten toivomus jälleen, uskallan vielä toisen, että kun tässä on näin hyvä nelikko, tämä oli mun mielestä erinomainen tämä keskustelu, niin eikö heitä voisi saada, jos kohtaiseen ykköseen, kakkoseen, mitä niitä nyt on, aamu, Ylen aamu, aikaiseen, mikäs tämä nyt oli tänä aamuna, Rysky Riihelän tilalle, ja on niin kuin toista tasoa. Voiko ajatella tällaista? Mä jätän tämän toiveen. Kiitos. Tämä oli liian pitkä varmaan. Missä oli sitten? Joo, tässä on. Otetaan kaksi puheenvuoroa ja sitten saa paneelistit vastata. Nimeni on Arvo Aalto ja 3 vuotta sitten tulin tuolta Portugalista ja sehän oli maa, joka ei toiseen maailmansotaan osallistunut, vaikka se oli fasistinen hallinto, ei se mennyt Hitlerin liittolaiseksi. Mutta se henkinen ilmapiiri, mikä tuo maan ja Suomen välillä silloin oli, niin olihan se aivan valtava. Tänne kun tuli, niin täällä todella tuntui siltä, että täällä ollaan sotaa valmistautumassa. Hämmästelin tietysti kovasti. Ja sellaisena tämä henkinen ilmapiiri on edelleen jatkunut. Sitä kysyisin, että minkähän vuoksi nyt ei edes nosteta keskustelun piiriin sellaista mahdollisuutta, jos tässä saadaan vielä aikaan, joka on mahdollista. 3. maailmansota, niin Suomi edes pyrkisi siinä tilanteessa pysymään puolueettomana, kun nythän valtaeliitin valmiudet ovat sellaiset, että eihän sellaisesta edes keskustella. Se on selviänä, että silloin oltaisiin siellä rintamassa, joka on Venäjä. Miksi esimerkiksi Suomen ja Ruotsin välillä ei keskustella siitä, mitä opetuksia Ruotsin puolueettomuus viime sodassa on? Voisiko niistä kehittää Skandinaaviaa koskevaa aloitetta sellaista tilannetta, että pitäisi ulkopuolella, eikä valmiuksia mennä mukaan kahden. Kiitos. Vielä yksi puheenvuoro. Oliko kellään? Tai annetaanko jo? No, tämä hänelle. Ole hyvä. Sirkku Kivistö. Mä ajattelin, että onko näissä media-asioissa myös semmoinen, että kyllästytään johonkin niin kuin, että pitkään jatkuviin, jolloin sitten ne jää niin kuin puhumattomiin. Että työskentelee niin kuin palestiinalaisten kanssa, niin he aina sieltä toivoo, että kun käydään leireissä, että kävijät kertoo sitten omissa maissaan, mutta aika vaikea on kertoa, kun ei se oikein ketään kiinnosta. Kiitos. No, panelistit varmaan kynä sauhuten merkkasivat ylös, mitä kysyttiin. Kuka haluaa aloittaa? Huhu.
norrakotilainen aloittaa. No justiinsa, tässä tuli aika paljon kaikkea laatumediasta ja sodan uhasta. Toi Venäjän uhkakuvista ei sanonutkaan aikaisemmin jälleen tämä tämmöinen tyynnyttelevä. Mun mielestä niin sanottujen asiantuntijoiden tehtävä omalla tavallaan, tämä niin sanottu asiantuntija koskee vain itseäni, julkisuudessa tai tämän tyyppisissä tilanteissa on jollain tavalla tuoda sitä kontekstia ja olla jollain tavalla rauhoitteleva, eikä lähteä siihen semmoiseen lööppimäiseen meininkiin mukaan. Niin mä luulen, että tämä Venäjän uhkakuva homma Suomen mediassa, joka on siis ollut kyllä niin kuin uskomattomankin suurta, mutta ei mulla kovin paljon yllättävää, koska siis se myy. Se on selvää, että tässä maassa on hirveän suuri määrä ihmisiä, joita se jollakin tavalla kutkuttelee. Ja meidän historia selvittää sitä myös hirveän paljon. Se, meidän ihan poliittinen historia ja sotahistoria. Ja ne ihan, ei pidä aina niin nauraakaan sille, että Suomi on semmoinen sotaan ikuisesti käpertyvä maa. Sota on Suomellakin ollut kauhean trauma, kansallinen trauma, ja siitä tämä on ehkä vieläkin siitä niin kuin ylipääsemistä tai jotain, että keskitytään siihen voimakkaasti. En mä osaa vastata siihen sen kummemmin, kun en ole median tekijä. Ja sitten taas toisaalta toi Krim-asia nousi varmaan voimakkaasti myös sen takia, että se sopii jollain tavalla suomalaisten mielikuviin siitä, mitä Venäjä toimii kansainvälisessä politiikassa. Ja kyllähän Venäjä toimi siinä kansainvälisen politiikan. Ei sitä kukaan ole kieltänytkään Suomessa, etteikö se olisi ollut törkeä temppu ja laitonta. Mutta osittain nämä on poliittisia nämä nostot, osittain ne liittyy siihen tähän meidän kansalliseen historiaan myös. Tuo mediakasvatuspointti on todella hyvä, ja se, että semmoinen kriittinen medialukutaito. Mä luulen, että itse asiassa tällä hetkellä jo peruskoulussa ja lukiossa sitä opetetaan todella paljon. Mun oma opetus yliopistolla perustuu hirveän voimakkaasti siihen, että mä yritän puhua siitä, miten mediaa pitäisi lukea ja minkälaisia merkityksiä media saa, miten media on muuttunut, miten some on vaikuttanut siihen, mitä me nähdään, ja miten eri asioita myös poliittisesti siellä nostetaan esiin, ja miten meihin vaikutetaan. Ja mä tuon siinä aina esiin myös sitä, niin kun, että miten kuvia luetaan, miten voimakkaasti visuaalisuus vaikuttaa meihin. Mä oon itse siis nimenomaan kuvia tutkiva ihminen, että ne on ne mun pääasiallinen aineisto aina. Mutta mä luulen, että me ollaan siinä vielä huonompia kuin mitä nuoremmat. Että semmoinenkin murros saattaa tulla, että media joutuu myös vastaamaan siihen, että se uusi lukijakunta on tosi paljon fiksumpaa ja kriittisempää ja ehkä kuin mitä meille vielä. Sitten mä vielä sanon, yritän olla lyhyt tähän media ja ne asiantuntijat, joita siinä valitaan, niin se ei pelkästään, mä näen, että siinä on niin kuin, hirveän usein syytetään niitä, mä tiedän kansainvälisen politiikan tutkijoista paljon ihmisiä, jotka siellä mediassa paljon näkyy ja heidän naamansa kuluvat siellä voimakkaasti. Siis heitä syyllistetään paljon sitten tutkijayhteisössä siitä, että kun ne on siellä niin paljon, mutta sinnehän menee ne, joita kysytään. Ja media on siinä osittain laiska, että ne kysyy niitä samoja tyyppejä, jotka siellä on aikaisemmin ollut, että tiedetään, että ne saa suunsa auki eikä jäädy. Ja se on tavallaan niin kuin ihan ymmärrettävää kanssa se. Mutta se on myös kyse siitä, kuka lähtee. Mä tiedän myös yliopistolla, siskoni on siellä tiedottajana, ja se on silleen, että kukaan ei suostu lähtemään. Et siellä on myös paljon niitä ihmisiä, jotka ei vaan niin kuin suostu, minä en ole juuri tätä tutkinut. Ja mä oon itse kanssa vähän niin kuin sillä kannalla aina välillä, että se vie ihan hirveästi aikaa myös sitä omalta työltä, että ei sinne niin kuin ihan jokaisen aamu-tv:seen välttämättä, jos ei se ole just sitä niin kuin omaa hommaa, niin en ole kauhean innokas edes välttämättä lähteä. Tietysti jos se on oma asia, niin kuin esimerkiksi tänään, niin silloin ilolla puhun. Mutta semmoinen niin kuin yleinen puhuva pää, niin se on monesti se, mikä tutkijasta tehdään, ja se ei palvele välttämättä kenenkään tarkoitusta. Ehkä se riittää nyt sitten tästä. Niin. Pekka Visuri, haluatko jatkaa? Niin, tässä oli ensimmäinen kysymys, miksi aloitetaan vuodesta 2014? Tämä ilmeisesti näkyy myöskin vähän laajemmin, että miksi propagandan teko aloitetaan aina jostakin sellaisesta asiasta, joka on itselle edullista. Joku prosessi on kestänyt vaikka 50 vuotta, se on ollut monia vaiheita ja se on vähitellen kehittynyt johonkin, niin se otetaan täsmälleen sitten siitä, joka jostain syystä on itselle edullista nostaa esille. Tämä on aivan tyypillinen propagandan perusasia. Ja tähän liittyy toinen ongelma, miksi ei kehystetä. Tutkimuksessahan on aina ehdoton vaatimus, että pitää se probleema, kysymys kehystää,
yleiseen kehykseen, teoriaan sekä sitten historialliseen kehykseen, miten tähän on tullut ja miten se sijoittuu kokonaisuuteen. Jälleen tyypillistä propagandatekstiä, jota kuultiin tänä aamunakin kyllä radiosta oikein raskaasti 8:30 aikaa, oli, ettei kehystetä lainkaan, vaan ladotaan omat mielipiteet peräkkäin, jotka on ihan selkeästi vain propagandamielipiteitä. Eli tässä on selvä ristiriita tähän, kun puhutaan, että pitäisi vaatia faktoja, niin yhtä lailla kova vaatimus on se, että jokainen mielipide pitäisi pystyä perustelemaan ennen kuin se on pätevä. Niin näin yksinkertainen asia olisi päästä eroon näistä valeuutisista. Ennen kuin se on. Voisi antaa Erkille, koska sinulla oli tuossa jo ensin. Joo, ole hyvä. Mitään historiatutkimusta tai historian tarkastelu ei voi aloittaa yhdestä vuosiluvusta, ei 2014, 19, 91, 19, 45 tai 1917, vaan totta kai pitää kun ymmärtää se koko historian kulku. Se on erittäin haastavaa, mutta mitä vähemmän sitä tietää ja tuntee, sen suurempi vaara on aina jäädä kulloistenkin historiallisten myyttien ja väitteiden vangiksi. Oli se sitten tämä 2014 tai mikä tahansa. Ja tätä mä pidän muuten erittäin suurena ongelmana ja haasteena, ei vain Suomessa, vaan monissa muissakin maissa, tämä historiattomuuden leviäminen. Ja koulussa kyllä lisätään liikuntatunteja, milloin mitäkin, ja uskontotunteja heidän ei saa koskea, mutta historiasta vedetään tuntia pois. Tämä on kyllä todellakin huolestuttavaa, ja kyllä sen seurauksetkin sitten näkyvät. Esimerkiksi nyt tämän Venäjän osalta, niin on tietysti tärkeää tuntea Venäjän narratiivi, joka alkaa suurin piirtein vuodesta 1991 ja lähtee siitä, että sen jälkeen he ovat vain reagoineet siihen, mitä Länsi ja NATO on tehnyt. Ja että heille annetut lupaukset ovat tehty ja niin edelleen. Ei tätäkään narratiivia sellaisen pidä niellä, mutta se on tärkeää tuntea. Ja niin kun ymmärtää, mistä se on syntynyt ja miksi siihen osin ihan vilpittömästi myöskin uskotaan, koska kaikki tämä on kuitenkin sellaista, jota kautta voidaan pyrkiä ja päästä ehkä konfliktien purkamiseen ja vastakaisuuksien liennyttämiseen. Ja tämä on se, mitä historioitsijoiden pitäisi koittaa kaikilla sektoreilla edistää tällaista. Erilaisten narratiivien rinnakkaista tarkastelua ja saattaisi niiden käyttäjät keskustella ja pakottaa heidän keskustelemaan ja käymään niistä yhdessä lävitse. Ja nyt sitten näiden faktojenkin osalta, niin silloin kun tämä Ukrainan kriisi alkoi 2014, mä koin hyvin voimakkaasti, että joka kerta kun sieltä päivittäin tuli uutisia, niin oli yksi tai kaksi tai patterimikrofoneja nenän alla ja odotettiin kommentteja. Ja useimmiten oli kysymys uutisesta, jota ei ollut mistään vahvistettu, eikä voinut tietää, pitikö se paikkaansa, mihinkä se liittyy. Ja silloin mulle kyllä tuli voimakkaasti mieleen, että tarvittaisiin jokin tällainen riippumaton faktantarkistusinstituutio. Tietysti faktantarkistajatkin, muuten heilläkin on omia mielipiteitä, ei heidinkään pitää sellaisenaan niellä. Mutta edes että se, että joku voisi sanoa, että jostain lähteestä tullut uutinen, on vahvistettu tai vahvistamaton, ja mitkä on ne paikat, mistä se on vahvistettu. Jos tällainen olisi olemassa ja käytössä, mä uskon, että aika paljon myöskin sitten tämä mediakäyttäytymiseenkin olisi tällaisella. Tietysti media itse voi sitä luoda, mutta ei ole kauheasti ainakaan Suomessa ollut tähän halukkuutta ja kiinnostusta, eikä myöskään resursseja. Mä edelleen toistan sen, että kyllä mä ymmärrän hyvin sen, että toimitukset ovat koko ajan yhä ahtaamalla, sekä aikataulupaineiden että resurssivajeen vuoksi. Ja se sitten johtaa myöskin sellaiseen, että on pakko panna uutinen ulos ja sitten tulee pitkälti pieniä korjauksia myöhemmin, jos on tullakseen edes niitä. Eli tämä on yksi niistä haasteista, mitä tähän liittyy. Sitten asiantuntijoistakin, niin ei ole olemassa nyt kauhean riippumattomia asiantuntijoita. Mainitsen vain nyt yhden. Esimerkiksi, koska hän on henkilö, joka kulkee asiantuntijana ja käyttää minun nimeäni sitten erilaisissa yhteyksissä. Kun kutsutaan Saali Salonius Pasternak johonkin asiantuntija, niin silloin saadaan yksi henkilö, jolla on hyvin voimakkaasti poliittinen mielipiteet ja poliittiset agendat.
en ollenkaan vastaan saa sitä, etteikö hän saa esiintyä julkisuudessa, televisiossa ja väittelyissä. Mutta sitä en pidä asiallisena, että häntä pidetään jonkinlaisena puolueettomana asiantuntijana. Sä olet jo lyhyt kommentti, että päästään sitten Jokisen. Niin, mulla oli tämä kierros. Niin mitä Erkki Tuomioja sanoi myöskin näistä narratiiveista, joita, kun kaikkihan on tietysti tarinaa, mutta että mediassahan, toki osin sosiaalisessa mediassa myös, mutta isossa, niin sehän tietyt narratiivit on illegaaleja tavallaan. Eli toisin sanoen leimataan täysin sopimattomaksi ja hyväksymättömäksi, että ne on siis niin kuin Venäjän trolli, näkemys taikka myötäilijät. Eli se ajatus, että Venäjän narratiivia jostain kysymyksestä voisi esittää, niin tavallaan kielletään. Ja siinä suhteessa voi tietysti mainita, että esimerkiksi tässä Krimin kohdallakin on tietysti oma historiassa jo Turkin sulttaanikunnasta, mutta sitten myöhemmin. Ja siis silloin, kun Neuvostoliitto hajosi, niin tämä kysymys Krimin itsenäisyydestä nousi esille, ja krimiläisilläkin on mielipiteet, ja tatarilaisilla on mielipiteet, ja venäjänkielisiä, jotka siellä asuu, oli mielipiteitä, eli siitä, mitä tapahtui silloin 25 vuotta sitten esimerkiksi, niin ei puhuta ollenkaan, että tässä on, tai niin kuin sitten Putin sanoi, niin Putinin rooli, mutta Putin sanoi, että kaikki alkoi Kosovosta. Eli Venäjän narratiivissa on se, että näin voidaan tehdä, että lentokielto muutetaan pommituksiksi Libyaa tai sitten Kosovon osalta, niin voidaan pommittaa Belgradia ja laajemminkin Balkania ja Serbiaa, jotta tämä Kosovo voidaan irrottaa siitä. Eli siis tällaisia on, mutta sitten vielä ihan tuo mediakasvatus on se haaste myös toimittajille, ja sanoisin vielä tässä, sotapropagandassa on sellaisia piirteitä, että jos se sota, yksi silmäisyys, jota tiettyihin sotiin, Jemenistäkin tietysti Saudi-Arabian muun, mutta Syyriaan, Irakiinkin ja näin, jos se sama sensuuri olisi ollut 60-luvulla yhdysvaltalaisessa mediasuhteessa Vietnamin sotaan, niin Vietnam olisi pommitettu kivikauteen. Eli siis tarkoitan sitä, että siellä niin kuin pääsi se tulemaan, siis kyllähän sielläkin oli sotapropaganda, siis varsin totaalista, ja sitten oli ehkä onnenkantamoistakin, että pääsi välillä tapahtumaan nousemaan esille tällaisia, mutta kuitenkin jotenkin sanoisin, heitin nyt kuitenkin tämän, että siis nyt sellaista, mitä Vietnamin sodasta pystyttiin kertomaan, joka vaikutti yhdysvaltalaiseen ja koko myös eurooppalaiseen nuorisoon, niin joka pääsi läpi, niin sellaista ei ole tavallaan tietyistä meneillään olevista sodista päästy kertomaan. Valtavalla kommentoivat, että kyllä tämä on hyvin tärkeää, tämä sodan oikea tiedonvälitys, mutta kyllä ratkaisevinta oli siinä se, että Vietnamista alkoi tulla sinkkiarkuja, nuoria miehiä takaisin. Ja vaikka Neuvostoliitto ei kertoo mitään Afganistanin sodasta, niin siellä on nuoria miehiä ja sinkkiarkuissa takaisin, ja sen lopetti. Mm. Kyllä Vietnamistakin laajat alueet kivikauteen pommitettiin, ettei se ihan niin helposti. Okei, nyt pitäisi sukeltaa vielä tuonne julkisen palvelun yleen ytimeen, Jouko Jokisen alustuksella, mutta ihan lyhyt kommentti sulla oli vielä tähän. Sano lyhyt. Joo. Sen verran tästä ylipäätään informaatiosodan ja mediapropagandan rakenteesta, että se tunnistaa siitä, että meillä on hyvät toimijat ja meillä on pahat toimijat. Meillä on hyvä länsi, jolla on hallussa demokratia ja ihmisoikeudet, ja päämäärät on hyvät, ja ylipäätään ainakin tarkoitusperät ja toiminta on hyvää. Ja ehkä joskus sattuu jotain pahaakin, mutta periaatteessa on hyvä. Sitten meillä on paha Itä, meillä on paha Venäjä, Kiina, Venezuela, kaikki, jotka ovat siis länttä vastaan. Nämä ovat pahoja, nämä arvaamattomia ja epädemokraattisia, joilla ei ole ihmisoikeudet. Haluaa, niin poispäin. Tästä tunnistaa propaganda, ja mun mielestä Yle on aivan tässä samassa narratiivissa. Me hyvä länsi,
ja ne pahat muut siellä, jotka vastustaa länttä. Sitten jos vähän suhteellistetaan, niin kellä on suurimmat sotapudjetit? No lännellä tietenkin, vaikka kuinka rajusti suuremmat. Kenellä täytyy olla suurin infosotapudjetti? No lännellä täytyy olla, Yhdysvalloilla täytyy olla, jos on 15-kertainen sotapudjetti ylipäätään verrattuna seuraaviin, niin varmaan on myös infosota hyvin halussa ja niin poispäin. Ihan lyhyesti. Kiitos. Julkisen palvelun Yle uudistuu. Mihin suuntaan, Jouko Jokinen? Joo, ennen kuin heitän jäänkensä muutaman ajatusta ja kysymyksen, niin ihan pieni kommentti tähän tämmöiseen aikakäsitykseen journalismista, niin tämä on totta se, että niin 5, 6, 10 vuoden takainen asia on hirveän hankala käsittää journalismissa. Me ollaan päivässä kiinni tai siinä prosessissa, joka johti just tähän päivään, ja sitten me ollaan vuodessa 18. Käsitellään se niin perusteellisesti, että asiaksi 10 vuoteen sitä vuoteen edes miettiäkään. Meillä on tämmöisiä, että joko me ollaan niin ihan siinä hetkessä tai sitten tosi kaukana. Se väli jää usein käsittelemättä. Ja sen jää tämmöisiä, että sitten, okei, se on sitten vuosi 14, että joku muu, mistä lähdetään liikkeelle. Mutta onneksi tästä tilannetta paikkaa Suomessa ainakin hyvin kirjat. Tässä on kaksi kirjailijaa tänään, tuli toi Erkki Tuomian päiväkirja, että se on niin kuin lähihistoriaa parinkymmenen vuoden takaa. No, se on vähän kauempaa tulee sitten tämä saksalaiskirja, mutta kuitenkin. Ja tällä hetkellä se on poliittinen kirjallisuus Suomessa, se on aika hyvin paikkaa sitä semmoista ajan kuilua, mikä selkeästi jää journalismiin. Ja tällä hetkellä arvioidaan esimerkiksi presidentti Niinistön toimintaa monilla teoksilla hyvin monipuolisesti, mikä on minusta todella hieno journalismi. Ja tuo oma kuvansa siihen, joka taas ei lehdistä näy. Joo, Yleisradio. Täällä on hyvin vankkaa Yleisradio-osaamista ja kokemusta paikalla. Morjes vaan, ja täälläkin on myös vieressä, niin suusta löytyy Yleisradio historiaa ja myös kuvaa sitä, että eihän niin kuin sanoin, että mediahan on aina kriisissä, niin kuin se onkin. Sehän kuuluu median olemukseen ja Yleisradiossa aina tuulee ja on värikkäitä aikoja ja pääjohtajat vaihtuu ja on kaikenlaisia, mekin tuotamme uutisia tähän maailmaan ja me tuotteita tulee myös tuottamaan. Totta kai tapahtuu ja mä en ole ollenkaan tästä median kriisistä niin hirveän huolissa, niin olen paljon huolestuneempi 5-10 vuotta sitten. Et kun tämmöinen globaali media, joka tuli myös Suomeen voimakkaasti, sen samoihin aikoihin, kun alkoi tämä Wall Street-lama ja ne asiat syntyi tavallaan tämä sosiaalinen media, siinä muodossa, missä nyt tunnetaan, syntyi tällainen Applen tuoteperhe, joka muutti täysin median kulutusta ja monta muuta asiaa. Media meni mobiiliin. Media digitalisoitui, tuli tämä kommunikaatio. Ja siinä vaiheessa perinteinen media oli aika lailla hukassa. No, mun mielestä opetti toimimaan aika hyvin siinä maailmassa ja myös jatkuvalla tavalla ja tuottamaan sisältöjä tuonne digitaaliseen mediaan ja voidaan käyttää myös sosiaalisen median keinoja siinä. Eli aina ollaan kriisissä ja niin pitääkin olla. Ja sitten tämä peilaan tähän omaan taustaan, että vuoden ollut Yleisradiossa töissä noin suurin piirtein ja sitä ennen tuolla yksityisellä puolella tosi pitkään usealla työnantajalla. Ja mä oon todella paljon miettinyt sitä, mikä on julkisen palvelun rooli ja tehtävä. Ja mä oon tullut onni ja mahdollisuus keskustella ja tutustua moniin eurooppalaisiin julkisen palvelun toimijoihin. Ja mä huomaan, että he pohtivat ihan samaa asiaa. Onneksi BBC:ssä tai meidän pohjoismaisia kumppaneita, niin koko ajan sellainen pohdinta on mielessä, että mikä meidän tehtävä oikeasti on. Koska totta kai tämä mediamaisema on ihan toisenlainen kuin vaikkapa 50-luvulla. Me ihan samoilla periaatteilla ei voida toimia kuin silloin on toimittu. Ja mä nyt heitänkin muutaman kysymyksen teille mietittäväksi, mitä se voisi olla tai mitä mä mietin. Ensimmäinen kuitenkin on se, että kun me puhutaan Yleisradiosta, niin mistä me silloin puhutaan, kun me puhutaan Yleisradiosta? Mä saan valtavasti palautetta ja mä usein sitten pääsen kysymään vähän tässä tämän kysymyksestä, mistä nyt oikeasti on puhe. Yleisradio on sitä ja Yleisradio on tätä. Ja me puhutaan silloin kuitenkin 4 TV-kanavasta, lähes 10 radiokanavasta, osittain 2-3 kielellä, isosta areenapalvelusta verkossa, noin 200 uutisesta verkossa päivittäin, erilaisista palveluista, joita me tarjotaan ihmisille.
Vaikka Radion sinfoniorkesterin Linnun johdolla esiintyy musiikitalossa, sekin on Yleisradio. Kun puhumme Yleisradiosta, niin mä haluaisin aina, että täsmentäkää pikkusen tarkemmin. Puhutaanko sen viihdeannista, uutisista, kulttuuriannista vai RSOsta? Termi, että Yleisradio on sitä ja tätä, että se ei oikeastaan merkitse yhtään mitään. Tätä mä toivisin tähän kritiikkiin, ja sitä mä myös itse mietin hyvin paljon. Yleisradion toiminnasta, mehän on valtavan suuri toimija ja tuotetaan todella paljon sisältöä päivittäin, hyvin monesta sisältöä. Mä jaan sen mielessäni kahteen eri osaan. On tämä uutistoiminta, ajankohtaistoiminta, johon kuuluu meille myös urheilu, jota mä johdan. Ja sehän on tavallaan ikään kuin ikkuna ulos. Ne katsoo ulos, mitä maailmassa tapahtuu, kommunikoi niiden uutisten kanssa, ehkä analyysien taustajuttujen kanssa, saa tietoa ulkoisesta maailmasta. Ja sitten on toisaalta kaikki se muu. Kulttuurianti, elokuvat, viihdeanti, kaikki se, mitä me muutamme tehdään, se RSO, sen on tavallaan se, sitten niin tunnemediaa, joka on ikkunan sisäänpäin. Ihminen tutkii itseään. Mä jään näin meidän tehtävänä kahteen eri. Ulospäin on tämä uutisaikotusanti ja sitten sisäänpäin tämä kulttuurianti. Tämä on se nyt kulttuuriantina sitten, tunnemedia. Ja paljon hankalampaahan on yleensä asemoitu, että tunnemediassa tähän muuhun mediakenttään, siihen liittyy myös viihdettä ja elokuvaa ja monenlaista muuta sisältöä, jota tarjotaan erittäin paljon tälläkin hetkellä Suomessa ja yleensä maailmassa. Tämä mun toimiala, eli uutistoiminta, niin mä näen aika selvänä sen tarpeen, mikä se tulee olemaan. Ennen kuin mä kerron, miksi se on mulle aika selkeää, niin mä luettelen muutaman asian, joka musta on aivan kirkkaita, mitä Yleisradion tehtävän pitää olla todella merkittävä Suomessa. Otan ensimmäisenä lapset. Lapsille suunnatut sisällöt. Ja se meidän vanha taku on se, että sä voit jättää lapsen TV:n eteen tai iPadin kanssa touhaamaan meidän appsissa. Ja sä tiedät, että sieltä ei tule mitään yllättävää, pahaa, ikävää. Et se on kohtuullisen fiksua sisältöä. Sitä me tehdään todella paljon ja meidän tartuntapinta lapsiin on edelleenkin erittäin vahva. Ja minusta siinä meillä on tosi iso yhteiskunnallinen tehtävä. Sitten toinen asia, näin menevän sattumanvaraisesti, on aluetoiminta. Meillä on vahva aluetoiminta ympäri Suomea, 18 alueellista toimitusta. Aika lailla muuten sattumoisin tuon mahdollisesti tulevan maakuntahallinnon mukaisesti. Se on hyvin kiinnostavaa, että se vaikuttaa meidän toimintaan, jos ne tulee sieltä. Ja siinä on tämmöinen sananvapauden ja moniarvoisuuden tehtävä meillä, koska nyt itse hyvin tunnen tämän suomalaisen lehdistön rakenteen, niin maakunnissa on periaatteessa vain yksi vahva toimija. Se on maakuntalehden pohjalle syntynyt mediatalo, joka on joka maakunnassa. Ja alkaa olemaan myös maakuntien osia, missä ei toimija enää edes olekaan. Esimerkiksi toi Meri-Lappi, sieltä on lehti kuollut ja Lapin kanssa ei sitä enää, ja Kaleva ei pysty sitä kyllä peittämään. Eli ilman Yleisradioa tämmöinen maakunnallinen media olisi aika yksipuolista. Sen takia meidän pitää olla vahvasti läsnä maakunnassa, tuoda sitä paikallista uutista paikallisia ilmiöitä sikäläisille ihmisille ja myös välittää sitä valtakunnan julkisuuteen. Se on todella tärkeä tehtävä ja tietää, että nyt se median ongelmat, niin se ei tule vahvistumaan se presenssi maakunnissa. Sitten jälkeen alueen. No kolmantena mä sanon urheilun. Se voi tuntua triviaalilta, mutta että urheiluhan on kulttuuria, joka on viimeisiä asioita, jotka tapahtuu juuri nyt. Ne on yhteisiä kokemuksia. Ei kukaan katso 50 olympiahiihtoa niin kuin nauhoitteena jälkeenpäin. Tai jos katsoo, niin sitten pitäisi olla vähän huolissaan sitten se henkilö. Mutta siinä hetkellä, kun siellä Iivo Niskanen tai joku hiihtää, se on yhdistävä asia. Ja kyllä mun mielestä yleisön tehtävä on välittää näitä kokemuksia. Sinä silloin mitään sanotaan yhteyksistä merkitystä, mutta että kun muutenhan me kuljetaan jopa uutisia silloin, kun meitä huvittaa. Kuluttajahan on tällä hetkellä kuningossa myös mediassa. Niin on hienoa, että on myös sellaisia hetkiä, joita tapahtuu juuri nyt. Sitten ne on ohi. No sitten tämä kulttuuritehtävä. Mikkola mainitsema kulttuuritehtävä, kyllähän se Yleisradiossa on erittäin suuri ja me tehdään semmoisia asioita, mitä mikään kaupallinen toimija ei ikinä tekisi. Kesähitti oli meillä, tuntuu populaarilta, mutta että Jösta Sundqvistiin liittyvä Itkisitko onnesta, audio, radiokuunnelmasarja, mikä se nyt onkaan.
oli valtavan suosittu. Ja olen aivan varma, että semmoista projektia mikään muu toimija Suomessa ei koskaan tuottaisi. Se oli hirvittävän kallis, siinä on iso tekijänoikeus maksut, paljon musiikkia, iso organisaatio tekee sitä, mutta että siinäkin oli musta tosi hieno kulttuurityö. Ja näitä me tehdään koko ajan erittäin paljon. Me emme ehkä osaa, no se meni hyvin lävitse, mutta markkinoita kaikkia, mitä me kuitenkin tehdään. Kulttuuritehtävä on tavattoman laaja. No sitten tullaan tähän mun oma-alan uutisiin, ja olen ihan varma, että meidän tehtävä uutisissa, uutismediana vahvistuu, koska uutisen taloudellinen arvo on tällä hetkellä nolla. Mikään taho ei tee uutisilla enää fyrkkaa. Koska uutinen ei ole, se on sen omaisuutta 2 sekuntia, sillä se leviää kaikkialle, se lainataan, siterataan. Ei ole mitään syytä tilata tiettyä lehteä tai jotain palvelua uutisen takia. Ne voi olla taustattavia juttuja, sisältöjä, voi olla muita sisältöjä. Ja totta kai uutisilla saadaan kävijöitä tai kiinnostuneita sen median pariin, mutta pelkästään uutisilla ei tehdä enää rahaa. Ja Suomen tiedotoimiston pitkäaikaiset ongelmat, niin nämä johtuu siitä, että kun uutisen tukukauppa ei enää käy, niin firmalla menee huonosti. Ja kun sillä ei ole taloudellista arvoa, niin meidän tehtävä uutisvälittäjänä, uutisten tekijänä, uutismediana korostuu. Se on ikään kuin se on osa yhteiskunnan infraa. Me takaamme sen. Me yritämme välittää 360 astetta uutisia kaikilta elämänalueilta ympäri maailmaa, ympäri vuorokauden, kaikissa välineissä suomalaisille. 3 kielellä koko ajan. Ja se tehtävä meillä korostuu ihan varmasti tulevina vuosina. Mä ihan sitten lopuksi, mä olin Amerikassa 2 viikkoa syyskuun alussa ja luen ja seuraan tarkkaan Amerikan asioita. Mun Trump puhui juuri YK:ssa ja sanoi, että he tuottaa puhdasta öljyä ja kivihiiltä maailman tarpeisiin. Se oli tässä hauskoja kommentteja, äsken vilkaisin pikkuisen salana sitten. No joo, mutta seuraan tarkkaan. Sitten mä menin sen Amerikkaan, se oli ensimmäinen päivä syyskuuta, ja sitten aloin seuraamaan sitä muun toiminnan ohjella sitä mediaa. Totta kai Fox ja CNN ja kumppanit näkyy myös täällä, mutta eihän sitä tietenkään niin tarkkaan seuraa Suomessa, minkä se oikeasti on. Ja saattoi olla vielä se hetki, siinä oli McCainin muistotilaisuus, siinä oli Kavanaughin kuuleminen alkoi, siinä oli New York Timesin nimetön Trumpin hallinnosta, hallinnon ilmeisesti henkilö Trumpin hallinnosta, joka sen nimettömän kirjoituksen. Siellä tuli Woodwardin kirja tuli ulos ja jotain muuta vastaavia asioita. Sitten sattui monta asiaa yhtä aikaa. Sitten mä seurasin, jos rintamallinen on CNN ja sitten Fox, niin yhtäkkiä mä tajusin, että täällä on myös sota. Tämä on täysin sotatilanne. Ja mikä sodassa häviää, niin journalismi. Se oli kammottavaa seurata. McCainin siunaustilaisuudessa tehtiin politiikkaa. Se oli aivan puhdasta politiikkaa. Ja taas Foxin puolella sitä ei noterattu ollenkaan tapahtumaa. Ja kumpikaan siinä ja syytä, niin on ihan sama runousoppi oli molemmilla puolilla ja täysin vinoa journalismia. Asioita pilkattiin, käännettiin leikiksi hankalat asiat, jotka oli toiselle puolelle hankalat, eli nämä käännettiin leikiksi tai pilkaksi. Olla vastenmielistä seurattavaa ja olin aika järkyttynyt siitä, kuinka paha se tilanne siellä on. No, sitten juttelin paikallisten ihmisten kanssa, ja ne on kyllästynyt ja jotenkin odottaa, että tämä asia tästä valkenissa paranisi, mutta minusta nyt tuntuu, että se menee vielä pitkään paljon huonompaan suuntaan. No mitä opetuksesta sitten tulee, niin ainakin se, että me ei Suomessa saada päästä tilannetta tällaiseksi. Totta kai vastakkainaiset tuloa pitää olla ja pitää väitellä ja olla eri mieltä ihan rohkeasti, mutta tämmöinen tympeä julkisuus, jossa journalismin ihan alkeelliset perusasiat unohdetaan, niin siihen tilanteeseen me ei saada koskaan täällä päätyä. Ja siinä ihan varmasti medialla ja erityisesti Yleisradiolla tulee olemaan tosi iso tehtävä. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että joskus ehkä 15 sitten niin aika paljon mediassa puhuttiin siitä, että pitää olla kova asenne, kun tehdään sisältöjä. Sen on välillä ihan paikallaan, mutta nyt kun miettii tätä yhteiskunnallista ilmapiiriä, niin jos meitä jotain asiaa ei puutu, niin kyllä asennetta tässä maailmassa on ihan tarpeeksi. Äärimielipideitä ja asennetta riittää myös ilman mediaa.
ihan riittävästi meistä riippumatta. Sitähän on niin kuin maailman väärällään. Eli kyllä tämä tällainen rakentava journalismi, konstruktiivinen journalismi, josta on paljon puhuttu viime aikoina, jota aika paljon tehdäänkin, niin kyllä mä näen sen tien siellä puolella, että se on enemmän sitä sillan rakentamisen yrittämistä, dialogin synnyttämistä, alustana toimista erilaisille asioille. Ehkä sillä pystyy myös välttämään tämmöinen äärimmäinen vastakkainasettelu, joka tällä hetkellä Yhdysvalloissa on meneillään. Sitten vielä ihan lopuksi, niin mä oon vuosikymmeniä ollut sitä mieltä, kun on kuitenkin kohtuullisen suurissa mediatalossa ollut töissä, että me tehdään välttämättä one size fits all, eli me tehdään hyvää sisältöä ja se kelpaa kaikille. Ja tämmöinen laatusisältö, niin että kyllä se vaan kestä, niin kyllä se kauppa se tekee. Ja nyt mä oon tässä vanhoilla päivillä alkanut pikkuhiljaa kyllä kääntää kelkkaa, niin ei se mene niin. Maailma on, niin kuin sä sanoit, tämä on kuitenkin peilikuvaa, heijastumaa, kaikua. Maailma on pirstaloitunut. Meillä on erilaisia median kuluttajaryhmiä, jotka ei enää toisiaan löydä. Ilta-TV-uutisten keskikatsoja-ikä on 64 vuotta. Hienoa ihmisiä, 64 vuotta. Ja siellä on totta kai se 7-200 000 joka ilta, niin siellä on siellä 10 000 nuoria ihmisiä. Mutta ihan selvä on, että Yleisradio ei tavoita 8:30 uutisten kautta nuorempaa väestöä. Se nuorempi on alle 40-vuotiaat. Ihmisiä, jotka voi olla isovanhempia jo kohta. No, oh please. Mutta meidän pitää varmaan, tai ei varmaan, meidän pitää kohdentaa vähän tarkemmin meidän sisältöjä niin eri kohderyhmille, jotka tietenkään ei mene iän mukaan, vaan ne menee ihan muilla periaatteilla. Tämmöisen opin meillä on tässä vielä nielasemaan vanhoilla päivillä, niin että pitää differoida, pitää hakea kohderyhmiä, vaikka se kuulostaa vähän markkinoinnilta. Semmoinen se maailma on mennyt. Oikeastaan tässä niin kuin muutama ajatus siitä, miten mä näen Yleisradion tulevaisuuden ja vähän median tulevaisuutta enemmänkin ja tosiaan enempi kysymyksiä kuin julistuksia. Kiitos. Ihan pieni kysymys tähän. Sitten näitä kysymyksiä se kyllä tulee. Mä oon julkisuudesta lukenut joskus sun ajatuksia, että sä oot kriittisesti suhtautunut tuohon Yle-veroon. Niin mikä olisi sitten sun vaihtoehto tälle Yleen rahoittamiselle? No ei sillä ole ollut vaihtoehtoa tässä tilanteessa ja ymmärrän hyvin, miksi Yle-vero on mennyt, mutta siinä on sellainen ongelma, että tällainen Yle-vero, se ei synnytä asiakkuutta. Ei siis, sä et valitse silloin sitä ja siis parempi, että ihminen pääsi valitsemaan jollakin tavalla, että mä haluan olla Yleisradion asiakkuus. Ja siinähän mielessä toi lupakäytäntö oli ehdottoman hyvä. Että jos sä nyt haluaisit Yleisradion sisältöä kuluttaa, niin sä maksoit TV-luvan. No totta kai se on täysin mahdoton tapa nykyajassa, täysin mahdotonta. Eikä mä ole keksinyt veron tilalla mitään parempaakaan. Mutta asiakkuuskokemuksen takia mä oon se kritisoinut. Esa. Joo, kiitos tuosta alustuksesta. Kansanradioliitto on tosiaan Ylen puolella ollut koko historiansa aikana ja vaatinut ja toivonut sen kehittämistä mediakentässä ja sen aseman edistämistä. Ja nykytilanne tietysti, kun myös tämä kaupallisen median osalta, niin voidaan nostaa kysymyksi niin kuin ajankohtaisena teeman mukaan myös sen omistuksesta, että jos Alma Media ja Sanomat ja muut, niin nehän on myöskin yhä enemmän ulkomaisessa omistuksessa, ei ehkä venäläisomistuksessa, mutta joka tapauksessa, niin tämä kysymys ehkä tematisoituu myöskin, ja kun Kansanradioliiton lähiradio toimii paikallisradiokentässä, niin siellähän myöskin sitten tilanne on se, että näistä paikallisradioista 90% on kansainvälisten mediataloketjujen omistuksessa. Siinä mielessä sanoisin, että kyllä niin kuin valtiovallan ehkä näissä toimiluvissa pitäisi kuitenkin säilyttää myös ihan selkeät niin kuin vaatimukset myöskin niin kuin MTV:lle ja Nelosille ja näille varsinaisille, jotka siis TV-kanavilla toimii, siis sitten sosiaalinen nettihän on sitten oma lukunsa, mutta tällainen voisiko sanoa journalistisen lähestymisen vaatimus. Eli siis se, että toisin kuin Helsingin Sanomat tai Aamulehdet, jotka voi
voi ottaa tietyn kannan tiettyyn poliittiseen suomalaispoliittiseen ja turvallisuuspoliittiseen ja ajaa jotakin asiaa oman haluunsa, niin näiden ei pitäisi voida tehdä sitä. Ja tietysti tämä esimerkki, mitä kerroit Yhdysvalloista, jossa näiden medioiden omistajat voi sanella ja ottaa tämän kannan ja johtaa siihen sisällissotaan, joka siellä nyt infosotaan sisällissota, joka siellä myös on kansainvälisen toiminnan lisäksi. Että se mitä mä vielä palaan ihan, eli kiitoksena, eli ne on arvokkaita asioita, mitä pitää myös kehittää ja edistää, ja haasteita on, mutta sitten se, mitä mä viittasin, että kun sitten sosiaalisen median lisäksi ja kun sitten on tämä melko kapea yhteisö- ja kansalaismediatoiminta, niin sitten tämä, että miten journalistisella puolella tämä kansalaisyhteiskunta ja kansalaisjärjestötoiminta tematisoituu. Esimerkiksi niillä on tärkeitä agendoja, siis Suomessa on valtavasti loppareita, jotka enemmän tai isommalla tai pienemmällä rahalla ja mediatoimistojen kautta tuo asiansa esille, mutta sanoisin, että se kansalaisjärjestökenttä, johon yli 3 miljoonaa suomalaista osallistuu, siis vapaaehtoistyöhön ja kansalaisjärjestötoimintaan, se ei välity Yleisradiossa eikä näissä muissa, siis näissä isoissa. Eli, ja varsinkin esimerkiksi nyt, kun monet on jo pohjustamassa hallitusohjelmaneuvotteluita, eli siis valtava loppaus muiltakin kuin Perheyritysten liitolta, joka oli kirjassa hallitusohjelmaakin aikanaan Säätytalolla, niin tätä loppausta on, niin jotenkin siis painostaisin tätä nyt, että tämä laaja kansalaisjärjestökentä ja vapaaehtoistyön niin kuin agendojen esiintulo, että sehän on myös uutista, että kerrotaan, että meillä on niin kuin tämmöiset toiminnat, näitä järjestöjä on sitten sektoreita, tässä tarvii alkaa luettelemaan, mitä eri juttuja tai niin kuin eri sektoreilla toimii, ja niillä on yhteistyöjärjestöjä, että sitä kun aika paljon kuitenkin kuuntelee sekä Ykköstä että Ylen aikaista ja näin poispäin, niin ei kovin usein kuitenkaan nouse esiin. Ei muuta. Ilmeisesti aika alkaa loppua, niin ihan lyhyesti ja tiivisti. Olisi paljonkin kommentoitavaa, mutta totean vain sen, että olen Yleisradion ystävä. Pidän tärkeänä, että meillä on julkisen palvelun Yleisradio. Ja en vaan voi muuta todeta, kun olen jo vuosia vain todennut, miten Yleisradio tekee sen oman tukemissa ja kannustamisensa yhä vaan vaikeammaksi omilla ratkaisuilla. Esimerkiksi jokainen kanavauudistus, mikä on tehty, niin on juuri minun kaltaisia ihmisiä vähentänyt kuulijaa ja katsojia kunnasta. Kiitos. Samalla kannatuspuhe, mutta toivomus, että julkisen palvelun media, Yleisradio tai Yle, mitenkä se virallinen nimi onkaan nykyään, niin sen tärkein tehtävä on tietenkin huolehtia siitä, että Suomen kansalaiset saa näiden kulttuurin ja viihteen ja muiden lisäksi niin mahdollisimman pätevää tietoutta, taustoittavaa tietoutta, ei uutisista minkään väliä, niitä tulee joka tunnista, paitsi paikallisuutisilta, sinä se on, vaan taustoittavaa ja suhteuttavaa. Ja kun tuossa oli esimerkki amerikkalaisen median parin viikon annoksesta, niin voisin vastapainoksi panna saksalaisen median parin viikon annoksen. Ero on kuin yöllä ja päivällä. Saatte arvata, kumpi on se päivä. Siis siellä julkinen televisiotoiminta todella palvelee kyllä näissä asioissa. Kai munkin pitäisi sanoa, jos mulla enää ääntä tulee, että ihan samaa mieltä Ylestä ja olen Ylen kuluttaja, mutta ehkä mä sitten olen tätä fyysistä ikääni vanhempi, koska mäkin kaipaan niitä vanhoja aikoja, jolloin takaisin ja olen kanssa ollut hirveän pettynyt Ylen puheen niin radiokanavan suuntaan ja näin. Mutta niin on toki sitä mieltä, että siellä on paljon sitä hyvää, nimenomaan lastenohjelmat ja varmasti tämä paikallis,
toimitus myös, mutta mä luulenkin, että se kritiikki Yleä kohtaan ei välttämättä ole näihin siis kohdistunutkaan, vaan siihen ajankohtaistoimitukseen ja siihen, että Yle on ehkä lähtenyt mukaan siihen sellaiseen maailmaan, jota itse kritisoit, siihen maailmaan, mihinkä media ja tämä koko maailma on mennyt, että kun sanoin aikaisemmin, että media on tämän yhteiskunnan ja yhteiskuntien ja aikansa peili, niin tämä aika on sekavaa ja synkkää hyvin polarisoitunutta ja uhkakuvia vilisevää, että ihmettelisin, jos joku mediatoimija pysyisi siitä niin kuin kokonaan puhtaana. Toki yritettävää aina on. Joo, kiitoksia Jouko Jokiselle. Minun on pakko kanssa myöskin tunnustaa, että minä olen julkisen palvelun Ylen kannattaja. Minä voi tässä olla muuta. Ja koska mä olen yli 40, niin se tarkoittaa sitä, että minun on päästävä 8:30 julkisen palvelun Yleen uutisia katsomaan. Joten minä lopetan paneelin välittömästi, että minä pääsen sinne sitten ja nähdään ne uutiset. Kiitoksia paneelisteille. Kiitoksia Yleen. Lähetys on kai katkaistu, niin voin minä sanoa, että jos joku on kiinnostunut kirjoista, niin niitä on tuolla pöydällä. 20 kappaleja. Kiitos.